Lämpimästi tervetuloa kaikille Esken verkostoseminaariin, jossa tosiaan tänä vuonna aiheena on yritysvastuu ja nimenomaan sieltä yhdenvertaisen palvelun näkökulmasta. Mä oon Johanna Hätönen ja toimin vastaavana esteettömyysasiantuntijana Eskessä. Itse asiassa vielä tämän päivän, eli huomisesta alkaen meidän esimies, sitten, jota olen sijaistanut, niin tulee sitten jatkamaan tätä hommaa, mutta sitten esteettömyysasiantuntijana sitten huomisesta eteenpäin. Mutta lämpimästi tervetuloa kaikille. Meillä on iltapäivän aikana kiinnostavia puheenvuoroja tosiaan tämän teeman ympäriltä. Valitettavasti yhdenvertaisuusvaltuutetun toimistolta Jussi Aaltonen on joutunut perumaan sairastumisen vuoksi osallistumisensa, mutta saatiin Jussin diat kuitenkin käyttöön ja teille jakoon. Ja niistä poimin nyt muutamia semmoisia dioja, mitä voin tuossa sitten tässä yhteydessä näyttää. Eli Elina tuossa kohtaa, Elina Nieminen Lakimies Invalidiliitosta aloittaa ja sitten käydään muutamia niitä Jussin esityksen dioja läpi. Sitten on toi yhdenvertaista palvelua kaikille merkki, esittely, vielä ennen taukoa ja sitten on mahdollisuus tosiaan kysymyksille ja keskustelulle vielä. Jokaisen esityksen jälkeen voidaan ottaa muutamia kysymyksiä, katsotaan, että suunnilleen pysytään aikataulussa, mutta on mahdollista kysyä, ja kysyminen on mahdollista tuolta keskusteluboksin kautta, tai sitten kättä nostamalla, jompikumpi tapa on mahdollinen. Ja voitaisiin ottaa tämmöinen virtuaalinen, vähän ehkä jo päiväjumppa, ei aamujumppa ainakaan, mutta taukojumppa tähän väliin, ja testata kokous vielä käytäntöjä sen verran, että jos nostatte kaikki noi kädet pystyyn, eli tuossa on toi tämmöinen käsisymboli, että voitte painaa siitä käden kuvasta. Eli nyt, jos haluatte nähdä tilanteen, niin voitte painaa itsekin tuon osallistujalistan auki. Eli voitte nostaa kaikki ne kädet, ikään kuin pyytäisitte puheenvuoroa, voidaan testata sitä, laittakaa vaan, painakaa kaikki siitä kädenkuvasta, mikä näkyy siellä ylhäällä, niin voidaan tehdä tällainen testi tähän alkuun. Okei, siellä on joo, tuli viestiä, että kaikilla ei näy käsisymboli. Okei, hyvä. Joo, mutta jos teillä näkyy käsisymboli tai sitten voitte jumpata siellä ihan livenä ruudun takana ihan fyysisesti ja nostaa käden pystyyn. Et ihan vaan siis tämmöisenä johdantona tähän tilaisuuteen, niin ajattelin tällaista harjoitusta, että kun ollaan yhdenvertaisten palveluiden äärellä ja sitten mietitään, että keitä nämä yhdenvertaiset palvelut koskee ja mistä tämä tarve tämmöiselle aiheelle ja seminaarille noin ylipäätään on lähtenyt, niin tähän vaan niin juonoksi tällainen, eli nyt voi eli voitte tässä osallistua, että joko tuosta käsisymbolista painaa sen ylös tai sitten siellä miettiä itseksenne, että missä kohtaa laskisitte oman kätenne alas. Eli nyt ensimmäisenä voitaisiin ajatella, että jos kaikilla nyt on käsi siellä pystyssä, joko virtuaalisesti tai fyysisesti, niin kaikki ne, jotka käyttää jotain näkemisen, kuulemisen tai liikkumisen apuvälinettä, niin voi laskea oman kätensä tässä vaiheessa alas. Ja kuten itse nyt kuuluisin tähän joukkoon, esimerkiksi silmälasit on näkemisen apuväline, niin laskisin käteni alas tässä vaiheessa. No sitten jos siellä on linjoilla ihmisiä, jotka ei puhu suomea äidinkielenään, ja tarkoitan nyt puhuttua suomea, että jos on viittomakieli äidinkielenä viittomakielisiä, niin sitten sama juttu, eli voi sitten laskea tässä vaiheessa kätensä alas. No sitten jos menee tämmöisten suomalaisen mittojen ylä- tai alapuolelle, eli on 165 senttiä tai alle pitkä, tai sitten toisaalta 180 tai yli pitkä, niin sitten voi nostaa tai laskea oman kätensä alas. Ja nyt en näe, että kuinka moni siellä on vielä mukana, onko siellä vielä kellään kättä pystyssä, ainakin joku käsi siellä näyttäisi olevan.
Ja sitten jos vielä yhtenä kysymyksenä otetaan tähän jumppaan, niin jos lähipiiristä tai itselläsi tai olet itse, niin on joko pieniä lapsia, alle kouluikäisiä lapsia, tai sitten yli 65-vuotiaita henkilöitä, niin voit laskea kätesi alas. Ja en tiedä, onko siellä joku onnekas vielä, joka on käsi pystyssä, ilmeisesti ainakin yksi käyttäjä siellä näyttäisi olevan. Ja tätä kysymyslistaa toki voisi jatkaa vielä paljon pidemmälle. Tässä muutama tämmöinen johdatteleva kysymys päivän teemaan, että keitä nämä yhdenvertaiset palvelut koskee. Ja tosiaan, niin kuin arvata voitte, niin te onnelliset, jotka siellä olette edelleen käsi pystyssä, niin teitä varten aika pitkälti yhteiskunta ja yhteiskunnan palvelut on suunniteltu. Et iso joukko ihmisiä on sitten heitä, jotka jää sitten näiden palveluiden ulkopuolelle valitettavasti. Mutta jos siellä on joku käsi pystyssä vielä, niin voitte onnitella itseänne, ihan hyvin menee. Mutta sitten kaikille meille muille, niin toivottavasti tämäkin seminaaripäivä tuo niitä ehkä ratkaisuja ja tapoja sitten, kuinka voi niin palvelun tarjoajana ja tuottajana huomioida sitä yhdenvertaisuutta paremmin. Ja toisaalta sitten käyttäjänä, niin antaa sitten palautetta oikeassa paikassa oikeaan aikaan, niin asiat menisi eteenpäin. Hyvä. Mutta hei, tämän alkuharjoituksen jälkeen niin annan puheenvuoron tuosta Elinalle. Otetaan vielä pian eteenpäin nyt. Pitäisi näkyä toivottavasti Elinan ensimmäinen dia, ja Elina voi sieltä napata sitten laittaa kuvan päälle ja ottaa ton esityksen haltuun. No niin, kiitos Johanna ja oikein hyvää iltapäivää kaikille edestaanioille ja oikein mukava huomata, että tämä ei ole kerran siirretty seminaari, niin saatiin nyt sitten kuitenkin järjestettyä näillä nykyään niin kuin NS-normaaleilla tavoilla, että ollaan uudessa normaalissa ja voidaan näin turvallisesti kaikki sitten olla läsnä tämän tärkeän asian äärellä. Ja tosiaan mä olen Elina Nieminen ja toimin lakimiehenä Invalidiliitossa. Usea läsnäolija onkin mulle jo entuudestaan tuttu ja olen kauan aikaa toiminut tässä vammaissektorilla. Näkyykö ja kuuluuko mun ääni nyt hyvin kaikille? Kyllä. Kyllä vain. Oikein hyvä, kiva. Joo. Ja nopea kommentti. Siellä on Sirkku, sulla on toi kamera päällä, ainakin näkyy tänne päin, että jos laitat sen vielä kiinni, niin ei turhaan kuormiteta linjaa vaan. Joo, kiitos. Oikein hyvä. Ja mun käsittääkseni tämä esitys on jaettu jo etukäteen osallistujille. Ja on sillä tavalla teidän muistina niin hyvin sitten hyödynnettävissä. Mutta pitämättä puhetta, niin lähdetään tästä liikkeelle. Tähän on varattu nyt semmoinen 20 minuuttia. Ja näköjään valitettavasti yhdenvertaisuusvaltuutetun toimistossa on tullut pöpöjä liikkeelle, eikä päästy tähän tilaisuuteen, että en tiedä muuttaako tämä jollain tavalla vielä enemmän tätä, mutta hyvä, että Johanna tai yhdenvertaisuusvaltuutetun esityksen voi sitten näyttää, että meillä on vähän osittain nämä teemat liittyy keskenään ja niin kuin toisiinsa niin kuin hyvin voitte ymmärtää. Mutta jos nyt lähdetään liikkeelle, niin musta on aina hirveän hyvä hetkeksi pysähtyä siihen, että mistä me niinku puhutaan ja miten tietyllä tavalla asiat ovat niinku syntyneet siihen pisteeseen, missä ne nyt tällä hetkellä on. Ja jotenkin, jotta me voidaan ymmärtää nykyistä ja tulevaa, niin meidän täytyy myöskin
tietää historiaa ja taustoita asioille. Ja sinällään nyt kun tuo otsikkokin oli mulla aika haasteellinen sinällään, että mä en ole ehkä aiemmin ihan tästä kulmasta puhunut, siis yhdenvertaisuuden näkökulmasta. Eli tämä niinku mun teema oli raamitettu ihmisoikeuksien viitekehykseen, joka on niinku sillä tavalla laveampi ja abstraktimpi kuin se, että mä lakimiehenä kertoisin teille nyt vaikka yhdenvertaisuuslain soveltamisesta tai suomalaisesta oikeuskäytännöstä liittyen erilaisiin syrjintätilanteisiin. Mutta tähän ihmisoikeusaspektiin sopii hyvin tämmöinen lyhyt katsaus vammaisuuden lyhyen historiaan, ja mä sillä tavalla ajattelin, että se on kuitenkin niin kuin oikeudellisen näkökannan, että se on hirveän lyhyt. Että totta kai vammaisia ihmisiä ja eri lailla toimintakyvyltään rajoittuneita ihmisiä on ollut yhtä kauan aikaa kuin on ollut ihmisiäkin olemassa ja ennen meitä muita, että luonnon monimuotoisuus luo meistä erilaisia ja tilanteet on erilaisia. Mutta että jos niinku vammaisten tämmöisen niinku oman ihmisoikeudellisen kasvun kautta asiaa tarkastelee, niin mehän ollaan oltu, ei tästä ole kauhean kauankaan, niin taikauskon kohteena. Ja vielä ihan viimeisinä vuosikymmeninä niin vammaiset henkilöt nähdään pitkälle hyväntekeväisyyden kohteena. Ja täällä kun ihmistä ei nähdä niin kuin oikeudellisena toimijana, tasa-arvoisena kumppanina, niin siihen liittyy toiseuden tämmöinen elementti ja myöskin osittain tietynlainen, jos mä nyt kärjistän, niin vähättely. Eli vammaisten ihmisten oikeuksia ei pidetä yhtä vahvoina kuin mahdollisesti muiden ihmisten oikeuksia. Ja siellä on tietenkin myöskin, jos vammaisuus nähdään hyväntekeväisyyden kautta, niin siihen ei synny samanlaista oikeudellista velvoitetta tai tunnetta sinne, että siinä henkilöllä niin kun, tai että siinä toisella toimijalla olisi niin kun konkreettisesti velvollisuus ilman mitään sädekehää pään päällä niin toteuttaa vaikka jonkinlaisia erityistoimia sille, että vammainen ihminen kykenee osallistumaan ja käyttämään erilaisia palveluita. Ja tuossa parikymmentä vuotta sitten oli keskeisenä tämmöinen sosiaalinen näkökulma vammaisuuteen. Ja siinä niin kuin vammaisuus nähdään niin kuin oikeastaan myöskin nykyään vammaisten ihmisoikeussopimusten kauttakin sellaisena, että se vammaisuus on aina suhteessa tiettyyn tilaan. Eli se on yksilön ja ympäristön välisestä suhteesta syntyvä tilanne. Ja tämä on niin kuin tullut tämän lääketieteellisen niin kuin hoidettavan objektin käsitteen jälkeen. Ja oikeastaan nyt niin kuin tämän YK-vammaisuudessopimuksen myötä niin vammaisten ihmisille on niin kuin tullut tämä ihmisoikeudellinen näkökulma omine vahvoine oikeuksineen yhtä lailla kuin muut kansalaiset. Ja tämä tietenkin luo hyviä taustatukia ja velvoitteita myös sille, että niin kuin yhteiskunnan asenteet ja kansanihmisten tasa-asenteet niin tosiaan tukee tällaista ihmisoikeudellista tasa-arvoista ajattelua ja toimintaa. Tähän tämmöisenä niin kuin pienenä kevennyksenä niin tähän lyhyen historiaan, niin tämä Fingerborgin tämmöinen sarjakuva. Ja tässä hyvin niin kuin
minusta tulee esille tämä suomalainen ajattelutapa vammaisuudesta. Että tässä niin kuin henkilö sanoo, että meillä Alabamassa oli vielä 1960-luvulla busseissa eri istuimet välillisillä. Ja tämä kaveri sanoo, ai jaa, ja he nousevat bussiin. Ja tämä kaveri vielä sanoo, että ei meillä sentään. Niin he menevät bussiin, niin he näkevät, että täällä lukee invalidit ja vanhukset. Eli kyllä meillä Suomessa vielä hyvin paljon on tämmöistä segregaatiota, mikä on usein vilpittämässä mielin huomaamatta syntynyt tila. Mutta tämän tyyppiset erillisjärjestelyt ei tue tosiasiallista vammaisten ihmisten ihmisoikeuksien arvostamista ja turvaa. No, sitten tähän ihmisoikeudelliseen taustaan, niin mä haluan näyttää teille, että ihan niin kuin mistä kaikki on lähtenyt toisen maailmansodan jälkeen, eli tämä YK on ihmisoikeuksien yleismaailmallinen julistus vuodelta 1948 ja sen artikla 1. Ja täällä hyvin vahvasti todetaan, että kaikki ihmiset syntyvät vapaina ja tasavertaisina arvoltaan ja oikeuksiltaan. Ja heille on annettu järkeä omatunto ja heidän on toimittava toisiaan kohtaan veljeyden hengessä. Ja musta on hirveän hyvä edelleenkin. Ja tämä on niin kuin se tavallaan äiti näille kaikille muille kansainvälisille ihmisoikeuskonventioille, mitä sitten tämän 1948 vuoden jälkeen on syntynyt. Nyt mä näen, että täällä on käsi pystyssä. Miten otetaanko me kysymykset tähän väliin vai miten on suunniteltu vai sitten myöhemmin? Oli ehkä voin hukata, että oliko aiheellinen käsi vai oliko jäänyt tuosta alusta vielä. Voit Merja Niemelä sanoa toki sieltä. Jos oli joku kysymys, esitys tähän ylipäätään liittyen, niin kysy vaan. Vai oliko jäänyt käsi vaan ylös? No nyt ei kuulu mitään. Mä luulen Elina, että sä voit jatkaa eteenpäin. Niin no palataan. Niin, hyvä, jatketaan, tehdään näin. Ja näiden ihmisoikeuksien luonteesta, niin nehän on tämmöisiä yleismaallisia, eli ne on tarkoitettu kaikille ihmisille. Ne on sillä tavalla perustavanlaatuisia, että ne koskettavat erityisen tärkeitä kaikille kuuluvia oikeuksia. Ja ne on myöskin luovuttamattomia, mikä tarkoittaa sitä, että ne kuuluu kaikille ja näitä ei voi niin kuin luovuttaa henkilö itseltään pois. Ja nämä on niin kuin semmoisia ydinkysymyksiä siinä, kun yhteiskunta järjestää erilaisia palveluita. Että jotenkin voidaan niin kuin vieläkin, vaikka paljon yhteiskunta on mennyt eteenpäin ja vammaisten liikkuminen ja toimiminen yhteiskunnassa on helpottunut, mitä on myös edesauttanut paljon tämä tietotekninen kehitys. Mutta joka tapauksessa liian usein kuvitellaan, että jostain niin kuin mahdollisuudesta päästä palvelun piiriin, on se sitten mitä vaan, niin et sen takia, että sä oot vammainen, liikuntavammainen, näkövammainen, kuuro, niin sulla vaan tavallaan katsotaan hyväksyttäväksi, että tämän perusteen takia sä voit luopua siitä yhdenvertaisesta asemasta suhteessa muihin asiakkaisiin. Ja YK:n yleissopimuksesta vammaisten ihmisten osalta, niin tämähän on semmoinen ihan älyttömän tärkeä keppihevonen, joka tuli voimaan Suomessa muutamia vuosia sitten. Kansainvälisestihän tämä on ollut jo 10 vuotta voimassa. Ja tämä vammaisuuden sopimus asettaa
se ei sinällään niin kuin luo uusia oikeuksia vammaisille ihmisille, mutta se luo semmoisen niin kuin kehikon niiden velvoitteiden, millä tavoin niin kuin valtiot ja valtioiden ja siellä eri toimijoiden tulee huomioida vammaisten ihmisten erilaisia ihmisoikeuksia. Ja täällä vammaisyleissopimuksessa niin keskeisenä on laaja-alainen syrjinnän kielto ja yhdenvertaisuuden kohtelun periaate. Ja tämä sopimus, että meillä on erilaisia kansainvälisiä ihmisoikeussopimuksia, on naisille ja on lapsille ja niin edelleen. Mutta että täällä kansainvälisellä vammaisten ihmisten ihmisoikeussopimuksella niin universaalisti tunnustettiin se seikka, että vammaisten ihmisten asema on keskimääräistä kansalaisia huonommalla tolalla ja ne oikeudet ei toteudu täysimääräisesti, yhdenvertaisesti ja arvotaan samankaltaisesti muiden ihmisten kanssa ilman, niin kuin, että tehdään tämmöinen tietty niin kuin spesifi ihmisoikeussopimus. Ja sopimuksessa on siis samalla niin kuin tunnustettu se, että henkilön syrjintä vammaisuuden perusteella, niin se oikeasti loukkaa ihmisyksilön sitä synnynnäistä arvoa ja merkitystä, jota mä näytin myöskin sen yleismaailmallisen julistuksen artikla 1 kautta. Ja se mitä tämä niinku keskeisesti ehkä, niinku, jos nyt ajatellaan palveluiden tuottajia, niin edellyttää, niin tämä kaikille sopiva suunnittelu, Design for All on semmoinen keskeinen velvoite, joka tulisi huomioida. Että jo niin kuin palveluita suunniteltaessa, mutta sitten tietenkin niitä toteutettaessa, niin tulisi huomioida kaikkien erilaisten asiakkaiden ja ihmisten tarpeet, jotta niin kuin näille yksilöllisille, yksittäistapauksellisesti tehtäville kohtuullisille mukautuksille ei olisi erityistä tarvetta. Siellä on taas Sirkula käsi ylhäällä. Onko vahinko tassua vai onko ihan oikeeta? Voi ottaa mikin päälle, jos on ihan oikea tassu. Vahinko. No niin, okei, ei hätää. Ja nämä kohtuulliset mukautukset tämän YK:n vammaisyleissopimuksen mukaan, niin ne on tämmöisessä niin kuin yksittäistapauksessa toteutettavia asianmukaisia ja kohtuullisia toimenpiteitä, joilla siinä yksittäisessä konkreettisessa tilanteessa mahdollistetaan tämän vammaisen ihmisen niin kuin, palvelun toteutumisen yhdenvertaisuus. Ja jos näitä kohtuullisia mukautuksia ei siinä tilanteessa niin kuin toteuteta, niin se tämän niin kuin vammaisyleissopimuksen, kuten meidän yhdenvertaisuuslainsäädännön perusteella, niin katsotaan niin kuin syrjinnäksi. Ja sitten tietenkin tämä esteettömyys on tämmöinen kokonaisvaltainen periaate, samoin inkluusio. Eli se, että vammaisille ihmisille toteutetaan ne palvelut samoissa ympäristöissä, samoilla ehdoilla kuin muillekin. Ja tämä samojen ehtojen niin kuin toteuttaminen niin sopimusehdoissakin on tärkeä huomio, koska hirveän usein vammaiset ihmiset joutuu jotain kieltotietä käyttämään palveluita, mistä sitten koituu välillisiä ylimääräisiä kustannuksia tai enemmän kohtuutonta haittaa, jotta se palvelu olisi käytettävissä. Ja silloin ne palvelut ei vastaa sitä, mitä nämä yhdenvertaisuus- ja ihmisoikeusaspektit edellyttää.
Ja tähän vielä ihan nopeasti tämmöinen viitekehys, missä me niinku oikeudellisesti arvioidaan tätä asiaa. Eli tämä CR, tässä on muuten väärin, se on CRPD, niin tämä vammaisten ihmisten yleissopimus ja nämä muut kansainväliset sopimukset täällä alhaan vasemmalla. Oikealla on sitten meidän lainsäädäntö, johon vaikuttaa myös useat Euroopan unionin lainsäädännöt, ja sitten täällä ylhäällä on meidän kansallinen lainsäädäntö, jossa vammaisten ihmisten syrjintän kielosta, yhdenvertaisuudesta ja myös kohtuullisista mukautuksista on säädetty muun muassa yhdenvertaisuuslaissa, perustuslaissa, joka on niin kuin se keskeinen kehus. Hyvä. Ja nyt mennään sitten vielä vähän tarkemmin tähän meidän kansalliseen velvoittavaan taustaan lyhyesti. Elina, voiko koskaan kysyä? Joo, jos oli tähän liittyen, niin ole hyvä. No edellisestä Kalliosta, Syrjällä Satu Oulusta, terve. Niin siinä se inkluusio, niin mitä siinä yhteydessä tarkoittaa tästä edellinen kalvo? Niin mitä tuo termi tarkoittaa? Inkluusio tarkoittaa sitä, että palveluita järjestetään yhdessä muiden kanssa. Niin, eli se on palveluiden yhteenliittymä tavallaan, kyllä, viranomaisten kyllä kesken. Joo, kyllä. Tai inkluusio esimerkiksi koulutoimen osalta. Kyllä. Eli vältetään tämmöisiä erityiskouluja, vaan että kaikki myös vammaiset lapset mahdollisuuksien mukaan osallistuu normaaliin opetustoimintaan. Kiitos, riittää. Hyvä. Ja tässä me nähdään nyt tätä niin kuin ydintä meidän oikeusjärjestyksen viitekehystä. Eli mitä meidän perustuslaissa on asiassa säädetty. Ja täällä perustuslain ykkösessä on ihan, tämä PL on siis perustuslaki lyhenne, tämmöinen ihan virallinen käytetty. Eli täälläkin turvataan kaikkien ihmisarvon loukkaamattomuus. Ja perustuslain 6. pykälästä niin on sitten lueteltu nämä kielletyt syrjintäperusteet. Ja siellä on tämmöisiä henkilöön liittyviä syitä, ja siellä on nimenomaisesti mainittu esimerkiksi meidän tämän päivän osat keskeisiä osa-alueita, ihmisen ominaisuuksia, kuten terveydentila tai vammaisuus tai muu henkilöön liittyvä syy. Ja jos henkilöä näiden perusteiden perusteella kohdellaan eri tavoin kuin muita, niin jotta ei syyllistytä syrjintään, niin siinä täytyy olla tietyt laissa edellytetyt tiukat oikeuttamisperusteet. Mutta niin kuin sellainen yleinen pääsääntö on, että nämä eivät koskaan ole perusteita sille, että henkilöille esimerkiksi palveluita tarjotaan, järjestetään jollain muulla poikkeavalla tavalla kuin henkilölle, jolla ei ole tätä ominaisuutta. Sattuu, ole hyvä. Oliko kysymys vielä? Ei näyttänyt olevan. Ja sitten julkisen vallan turvaamisvelvollisuus näiden oikeuksien osalta löytyy tuolta pykälästä 22. Ja yhdenvertaisuuslaissa edelleen on sitten nämä toimenpiteet, siellä on nämä kohtuulliset toimenpiteet, niin kuin esimerkiksi kohtuullisten mukautusten osalta. Tämä 15 pykälä on semmoinen, että tämä on kohdistettu vain ja ainoastaan vammaisiin henkilöihin. Nimenomaan siinä näkökulmassa, että tässä on niin kuin implementoitu, eli tuotu suomalaiseen oikeusjärjestelmään se aiemmin mainitsemani vammaisten ihmisten ihmisoikeussopimuksen kohtuullisten mukautusten vaatimus. Tämä yhdenvertaisuuslainsäädäntö, niin tämähän velvoittaa tavaroiden ja palveluiden tarjoajia myöskin, jotka ammattimaisesti tarjoavat tavaroita tai palveluita yleisesti saataville.
Tämä koskee laajasti myös viranomaisorganisaatioita, mutta ainoa, missä tämä yhdenvertaisuuslaki nyt ei selkeästi tule sovellettavaksi, on tämmöinen perhe-elämään liittyvät tilanteet. Ja täällä on samoin mainittu tuo vammaisuus tämmöisenä kiellettynä syrjintäperusteena. Ja se, mikä täällä on oikeastaan se kantava teema vielä vahvemmin, kun on aina nämä yksittäiset kohtuulliset mukautukset, niin on tämä positiivinen erityiskohtelu. Ja tämä positiivisella erityiskohtelulla tarkoitetaan sellaista oikeasuhtaista erilaista kohtelua, jonka tarkoituksena on siis sen tosiasiallisen yhdenvertaisuuden edistäminen tai sitten toisaalta samanaikaisesti syrjinnästä johtuvien haittojen ehkäiseminen tai poistaminen. Eli semmoinen oikeasuhteinen erilainen kohtelu, jolla on perusta ihmisoikeudellinen tavoite ja tarkoitus ei ole syrjintää. Ja tämä positiivinen erityiskohtelu on semmoinen, mitä ei kyllä niin kuin meidän yhteiskunnassa tunnisteta. Tämä jotenkin tämä näyttäytyy monessa eri kohtaa, että jotenkin se yhdenvertaisuus ymmärretään väärin. Ja usein se ymmärretään myös jonkin niin kuin kansalaisuus- tai ihmisryhmän kautta. Eli ajatellaan, että kun kaikkia vammaisia kohdellaan tietyllä tavalla, me emme syrji ketään. Ja sehän jo itsessään johtuen siitä, että vammaisuus ja sairaudet on hyvin erilaisia ja ne aiheuttaa erilaisia toimintakyvyn rajoitteita, niin sehän itsessään hiottaa jo automaattisesti sen tilanteen siihen, että jotain henkilöä tullaan vääjäämättä syrjimään, koska se ei tunnista silloin niitä tavallaan niitä yksittäisiä merkityksellisiä tarpeita. Ja tässä vielä lyhyesti nämä kohtuullisten mukautusten arviointiin liittyvät asiat. Ja tämä on tosiaan hyvä muistaa, olen kyllä varmaan maininnutkin tässä useasti, mutta tämä koskettaa siis vain yhtä yksittäistä konkreettista tilannetta, kun sitten taas se positiivinen erityiskohtelu voi luoda mahdollisuuden esimerkiksi tyypillinen on vaikka eläkeläisille myönnetty alennettu sarjalippu tai joku tämän tyyppinen asia. Ja kun tässä on nimensäkin mukaisesti kyse kohtuullisista mukautuksista, niin siinä aina arvioidaan sitten myöskin näiden tarpeiden lisäksi tämä toimijan koko ja taloudellinen asema, myöskin sen luonne ja laajuus ja se, että minkälaisia mahdollisia kustannuksia se tulisi aiheuttaa tälle velvoitetulle taholle. Ja tätä mä oikeastaan nostan toikin jo esille, mutta on hyvä, että nämä jää teille nyt sitten muistipaikaksi. Voitte vielä sitten tarkemmin myöhemmin näihin perehtyä ja katsoa. Eli tosiaan tämä yhdenvertaisuus ei tarkoita tasapäistämistä, vaan erilaisten tilanteiden huomioon ottamista. Ja se ehkä tässä tekeekin tästä asiasta ehkä vähän niin kuin moniulotteisemman kuin mitä se muuten olisi, koska se vaatii semmoista tietynlaista herkkyyttä ja kykyä tunnistaa näitä erilaisia tilanteita. Ja ihan melkein viimeiseksi, niin tässä on tämmöinen kiteytys, joka niin kuin, jossa me nähdään nämä stepit. Et miten tämä niinku, tää oikeudellinen arviointi siinä, että et saavuttaako vammainen henkilö, tai tähän voi tosiaan koskea ihan mitä tahansa muutakin vähemmistöä tai henkilöä jonkun muun syyn perusteella. Mutta siis tämä dilemma on siinä, että liian usein
me ollaan tuolla sinisellä alueella. Eli meillä on tämmöistä muodollista yhdenvertaisuutta ja se yhteisö on sen asian kannalta suhteellisen neutraali. Ja mä ehkä katsoisin, että me ollaan nyt niin kuin Suomessa ehkä tällä tasolla. Tämä punainen alue, missä on ihan niin kuin tämmöistä välitöntä syrjintää, välitön syrjintää esimerkiksi sitä, että vammaista henkilöä ei vammasta johtuvasta syystä päästetä vaikka johonkin tilaan. Välillinen syrjintä voi olla vaikka semmoista, että joku firma järjestää jonkinlaisen esittelyständin jonnekin ja sinne on esteetön pääsy. Sillä tavallaan tällä järjestämisellä ei ole tavoiteltu millään tavalla tahallisesti sitä, että se syrjisi jotain, mutta ja se on yleisesti avoinna ja sanotaan, että tulkaa vaan, että kyllä me kannetaan tai että se tilanne aktualisoituu sitten sen paikan päällä vasta, että se on esteellinen. Mutta se on tämmöistä välillistä syrjintää. Sitäkin jollain tasolla kyllä edelleenkin esiintyy, mutta se on kuitenkin niin kuin sillä tavalla, tämä syrjintä on häikeintä ja se voi olla myöskin häirintää. Mutta se, että me niin kuin päästäisiin tästä muodollisesta yhdenvertaisuudesta, mitä mä niin kuin toin tuossa esille, miten mä niin kuin hahmotan tämän tilanteen, niin tämä positiivinen erityiskohtelu ja niiden instrumenttien käyttöönotto niin kuin, erityisesti niin kuin, olisi tarpeen meidän yhteiskunnassa, koska yhä enenevissä määrin niin erilaisia kansalaisille järjestettäviä palveluita ja muita niin järjestetään yksityisten toimijoiden kautta. Et ne ei enää ole niin viranomaisvetoisia kuin mitä ne on ollut vielä vaikka 10 vuotta sitten. Ja tämä monialaistuu koko ajan tämä yhteiskunta. Ja sitä kautta niinku tämmöinen positiivinen ote tähän yhdenvertaisuuteen ja siihen, että me nähdään niinku ryhmien taa se yksilö, mutta sitten samanaikaisesti nähdään myöskin välillisesti se arvo, mitä se niinku tuottaa. Niin se tuottaa kaikille hyvää ja myöskin sitten tätä tosiasiallista yhdenvertaisuutta. Ja näiden niin kuin yhdenvertaisuuslain velvoitteiden käyttöönoton tukena niin on sitten tämä asianmukainen ja intensiivinen yhdenvertaisuussuunnittelu, joka on kaikkien käytössä. Se lähinnä velvoittaa viranomaisia, mutta se on kaikkien käytettävissä. Ja mä oon pahoittelen, mä oon ylittänyt ajan, mutta mä en edes kysynyt nyt Johannalta, että onko tämä ok, koska mä ymmärsin, että seuraava puhuja oli estynyt. Mutta perus- ja ihmisoikeudet ei saa jäädä vaan arvoiksi papereille, vaan kyllä niitä pitää toteuttaa suojella ja edistää niitä myös käytännössä. Ja mä lopetan nyt tätä erää tämän mun esityksen ja meillä oli tuossa keskustelun lopussa vielä, jos halutaan vielä tarkentaa jotain asiaa. Joo, kiitos Elina. Ja nyt hei, ennen kuin nappaan taas esityksen itselleni päin, niin jos nyt on Elinalle kysyttävä, niin ehtii ihan hyvin tosiaan, että jotka tulitte myöhemmin vasta linjoille mukaan, niin Jussi Aaltonen valitettavasti tosiaan joutui tänään jättämään esityksen väliin, mutta saatiin hänen noi slaidit kuitenkin jakoon sitten ja niistä muutaman tuossa nostan nyt tässäkin yhteydessä sitten esiin, mutta jos Elinalle on nyt kysyttävää, niin nyt on ihan hyvä hetki, avaan täältä tämän seuraavan esityksen. Joo, oliko siellä vanhoja käsiä, siellä on Sirkulla ja Sadulla on käpälät pystyssä, että jos on vielä ajankohtaista, niin avatkaa vaan mikkiä, ja oliko tuolla keskustelu
palstalle, ei ole sydän. Mit? Sydän oli tullut Pirkolta. Hyvä. Joo, Elinalle varmasti osoitettu se. Miten saa mikin tai tuon käden pois? Siitä painaa siitä kädenkuvakkeesta uudestaan, niin sen pitäisi laskeutua, tai sitten se häipyy se. Mä olen painannut sitä. Aha, no niin. No, niissä voi olla joskus vähän viivettä tai... No nyt lähti käsi pois. Lähtikö? Joo, kyllä. Satu, niin sulla on se Syrjälän Satulla on vielä käsi pystyssä, mutta eipä se haittaa, jos tiedetään, että siellä ei ole kysymystä. Niin. Hyvä näin. Joo. No hyvä, mä suljen täältä kameran ja... Joo, suljen, niin mä otan tämän täältä vuorosta, niin sitten taas avaan. Kiva, kiitos Elina kovasti. Joo, Jussi lupasi meille nämä diat käyttöön ja täältä jota muutamia juttuja nostinkin. Osittainhan nämä meneekin päällekkäin tosiaan, niin kuin Elina tuossa totesi, niin nämä esitykset vähän toistettu kanssa. Mutta tässä oli muutamia ehkä semmoisia pointteja, jotka sitten voidaan tässä yhteydessä, ja sitten tämä on tosiaan laajempi tämä Jussin esitys, että sitten seminaarin jälkeen, kun laitetaan materiaalia teille päin jakoon, niin käykää ihmeessä lukemassa sitten, vaikka toki aina eri juttu kuin joku toinen tai esittää, tai sitten, että näkee noin muuten. Mutta tässä varmaan Jussi toivoo, että jos jotain muistetaan hänen esityksestä, niin jokaiselle nyt ainakin piirtyy verkkokalvoille kuva riippumatosta. Eli yhdenvertaisuusvaltuutettu on riippumaton viranomainen, niin mun mielestä oli hyvä nostaa tähän. Ja tosiaan Elina käsittelikö tuossa äskettäin noita syrjintäperusteita, mutta Jussikin oli listannut tähän nyt näitä vielä, että mitkä on näitä erilaisia perusteita, minkä kautta sitten voi tulla syrjityksi. No sitten oli ihan kuva vaan yhdenvertaisuusvaltuutetun tästä toimenkuvasta, mitä kaikkea heillä toimistolla siellä tehdään. Joo, no tuossa Elina puhukin kans just näistä käsitteistä ja oli just tämä välitön välillinen syrjintä, kohtuulliset mukautukset, ja tuossa hyvin tuli esiin siinäkin esityksessä äskettäin, eli niistä ei sen enempää, mutta sitten ehkä jos menee tuohon niin yhdenvertaisuuden edistämisvelvoitteeseen, ja jos miettii ihan niin sitä yhdenvertaisuussuunnittelua, niin että viranomaistaholla on tosiaan toi velvoite tämmöiseen yhdenvertaisuussuunnitteluun tai se yhdenvertaisuuden edistämiseen. Ja sitten tuossa on mainittu noi työnantajat, mutta työnantajillakin se on niinku niitä työntekijöitä kohtaan. Eli oliko se näin, että kun yli 30 henkeä on siellä töissä työpaikalla, niin sitten on myös tämä työnantajan velvoite ikään kuin käynnistyy. Toki se toivoisi koskevan ja koskee toki kaikkia toimijoita työntekijöiden määrästä riippumatta, mutta lähinnä se on sitten työnantajan sit velvoite. Ja tuossa myöhemmin tuleekin sitten vielä siitä kommenttia, että sitten toki pitäisi muistaa myös se asiakasrajapinta sitten siinä sen yrittäjän ja työnantajankin näkökulmasta. Oliko Satu, nostitko käden ylös vai yksi, toi on se edelleen? Joo, ei ollut näköjään mennyt missään vaiheessa laskeutunut alas. Joo. Hyvä. No tässä oli kuvallisesti varmasti monelle tuttu kuva tästä samasta kohtelusta. Eli ei tarkoita yhdenvertaisuutta, sama kohtelu tai sitä aikaansa, niin kuin, eli joskus joutuu näitä tämmöisiä kohtuullisia mukautuksia käyttämään. Mutta sitten tästä kuvasarjasta nyt puuttuu tavallaan se kolmas vaihtoehto, mikä ainakin meillä esteettömyyskeskuksessa on se, mihin pyrittäisiin vaikuttaa, olisi se, että kukaan näistä lapsista, joista tuossa kuvassa on, niin ei se olisi laatikoiden päällä, vaan toi laita itsessään olisi läpinäkyvä, eli jokainen näkisi omalta tasoltaan sieltä ihan pelin ihan sillä korkeudella, missä sitten seisoo, että ei tarvitsisi tavallaan niin kuin, tarvitsisi näitä tämmöisiä tavallaan positiivista erityiskohtelua, jos ajattelee tässä jälkimmäisessä kuvassa, tai sitten tasavertaista kohtelua tai samaa kohtelua, että kaikilla on laatikko, mikä ei sitten tuota kuitenkaan yhdenvertaisuutta. Mutta sitten, jotta yhteiskunta nyt olisi sitten ihan kaikin onnesin yhdenvertainen ja kaikkien toimia ja liikkua täällä, niin kun tästä kuvassa nyt olisi läpinäkyvä laita vielä kolmantena vaihtoehtona, niin se olisi sitten kaikille käyttäjille tässä tapauksessa parempi. No tätäkin tuossa ehkä jo Elina jonkun verran kanssa sivus, että millä elämänalueella näitä
on tullut, mutta tässä oli just tämmöinen graafi näistä, että heille tulleita yhteydenottoja vuosina 2019. Ja valitsin tämän tähän nyt nostoksi, koska tuolla näkyy tuo yksityisten palveluiden korostuminen. Eli siellä palvelusektorilla on selvästi paljon tekemistä sit vielä, koska sieltä näitä yhteydenottoja yhdenvertaisuusvaltuutetulle tulee paljon. No sitten on näitä yleisimpiä syrjintäperusteita muissa yksityisissä palveluissa, niin vuodelta 2017 tämmöinen tilasto, että vammaisuus ja sitten alkuperä on näitä suurimpia, jotka siellä näkyy. Ja tosiaan merkittävä osa syrjintäkanteluista liittyy näihin asiakaspalvelutilanteisiin, että se on ihan hyvä tässä yhteydessä nyt nostaa esiin. Ja tosiaan se tärkeää ottaa se toiminnan yhdenvertaisuusvaikutukset huomioon niin kuin sinne suhteessa asiakkaisiin. Et tosiaan tuossa niin kuin mainitsin, että työnantajalla on velvoitteita sinne alaisiaan kohtaan ja työntekijöitään kohtaan niin kuin lakisääteisesti, mutta sitten nämä muut kuin näistä työnantajan tehtävistä johtuvat toimenpiteet niin on syytä myös muistaa. Esimerkiksi asiakaspalvelussa, markkinoinnissa, tiedotuksessa ja sitten näiden tilojen esteettömyydessä esimerkiksi. Ja niin kuin Elinäkin totesi, niin viranomaisella on toki sitten lakisääteinen velvollisuus tähän. Joo, no tuossa Elinalla tulikin kattavasti kanssa kohtuullisista mukautuksista. Eli tavaroiden ja palveluiden tarjoaja tehtävä asianmukaiset ja tarvittavat mukautukset, jotta myös vammainen henkilö voi yhdenvertaisesti asioida ja saada palveluita. Joo, ja näennäisesti yhdenvertainen sääntö, perustekäytäntö saattaa henkilön muita epäedullisempaan asemaan, esimerkiksi just vammaisuuden vuoksi. No sitten tuossa on tuo oikeuttamisperuste taas silleen, että jos säännöllä tai menettelyllä hyväksyttävä tavoite ja keinot asianmukaisia ja tarpeellisia, niin sitten katsotaan, että ei ole syrjintää, mutta ne on tosiaan näitä, mitä varmasti tapauskohtaisesti aina joudutaan harkitsemaan, että toteutuuko se sitten. No tässä oli toinen, nostin nämä esimerkit vielä tähän. Elina kuvasikin tuommoista alemman tapauksen, missä oli tämmöinen lavetilla liikuteltava esittelyhuoneisto, joka ei ollut esteetön. Ja sitten yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolautakunta sitten totesi, että siinä oli tapahtunut tämmöinen välillinen syrjintä. Tai sitten tämä ylempi just tämmöinen tilapäinen sauna, joka ei ollut esteetön, niin todettiin, että yrityksen olisi ollut taloudellisesti mahdollista toteuttaa mainostempaus myös esteettömästi. Niin sitten tässä on todettu sitten, että on välillistä syrjintää tapahtunut. Ja aika samoin sanoin, Jussikin tuossa päätti oman osuutensa, eli Design for All, kaikille sopivaa suunnittelua, niin parantaa yleisesti kaikkien sitä yhdenvertaista osallistumismahdollisuutta. Ja tosiaan ei yleensä ole kalliimpaa, kun se suunnitellaan siellä ja otetaan mukaan niissä suunnitelmissa sitten jo alkuvaiheessa huomioidaan. Joo, ja sitten tuommoinen on ihan hyvä nosto tuolta, että mukautuksilla ei voida jälkikäteen poistaa syrjintää, että se on ehkä ihan hyvä muistaa, että jos syrjintä on tapahtunut jo, että siellä suunnitteluvaiheessa, niin sitä ei voi niin kuin jälkikäteen ikään kuin poistaa. Ja sitten kaikkien käyttävissä oleva palvelu niin tarkoittaa toki enemmän potentiaalisia asiakkaita myös. Joo, eli tuossa oli tosiaan lyhykäydyssyydessä muutama kuva sieltä Jussin esityksestä. Ja tosiaan tuohon yhdenvertaisuussuunnitteluun liittyen, niin siellä syrjintä.fi sivustolla yhdenvertaisuusvaltuutetun sivuston alla, niin on tosi kattavasti tietoa eri toimijoille erilaisiin tilanteisiin. Siellä on kunnille omat ohjeet ja yrittäjille omia ohjeita ja eri sektorin toimijoille omia ohjeita, että kuinka tätä yhdenvertaisuussuunnittelua voi sitten lähteä käytännössä viemään eteenpäin ja ajamaan ikään kuin sinne yrityksen strategiaan. Että ehdottomasti kannattaa käydä siellä syrjintä.fi sivustolla katsomassa, jos tämä aihe on oman työn kannalta ajankohtainen.
Hyvä. Nyt vaihdan sitten seuraavaan tässä lennossa. Mutta jos oli jotain Jussin esitys, jotain kysymyksiä herätti, niin kysykää tai sitten voitte laittaa tuohon keskustelukenttään ja me sitten toimitetaan Jussille näitä kysymyksiä ja hän voi sitten sähköpostitse vastailla. Tuossa ei ollutkaan Jussin nyt sähköpostiosoitetta näköjään esityksessä, mutta voin lisätä sen tuohon, kun laitetaan tämä esitys sitten jakoon, niin jos haluaa olla suoraan sitten Jussiin yhteydessä, kun saatte sen esityksen sitten itsellenne, niin voin sen sieltä, napata itselleen. Joo, mennään sitten tuohon yhdenvertaista palvelua kaikille merkin esittelyyn. Joo, eli mistä seminaarikin saanut nimensä, niin Invalidiliiton yritysvastuuverkoston, meillä on aktiivisten yrittäjien verkosto, ja sitten yhteistyössä Esken kanssa ja Invalidiliiton viestinnän kanssa, niin on kehitetty tämmöinen yhdenvertaista palvelua kaikille merkki. Ja tarve tälle merkille niin tuli itse asiassa sieltä kentän suunnalta yrittäjiltä, että meille liittoon alkoi tulla yhteydenottoja yrittäjiltä, että kuinka he pystyisivät paremmin viestimään tästä omasta yhdenvertaisuustyöstään ja toimenpiteistä, mitä he ovat tehneet omien palveluiden vaikka saavutettavuuden parantamiseksi tai toimitilojen esteettömyyden parantamiseksi, että mitä he voi, niin kuin, kuinka he voivat paremmin viestiä tästä asiasta, että onko jotain merkkiä tai standardia tai jotain tämmöistä, mihin voisi ikään kuin, mitä voisi hakea ja sitten sitä kautta niin kuin, ikään kuin osoittaa näiden omien palvelujen ja tilojen niin kuin sitä yhdenvertaisuutta tai kertoa siitä. Ja, ja sitten taas toisaalta sit se viestimistarpeen lisäksi niin sit oli myös tämmönen, niin kuin kilpailutuksiin, että jos sitten tämmöiset tehdään erilaisia hankintoja ja sitten pitäisi niihin kilpailutuksiin tavallaan saada sitten semmoinen joku vaikka nyt sertifikaatti monesta on, että voidaan niin kuin osoittaa, että pitää täyttää jotkut tietyt vaatimukset, että se voidaan laittaa ikään kuin kilpailutuksen laatukriteereihin sitten, että joskus tietty taso vaikka tässä yhdenvertaisuudessa sitten palvelujen ja tuotteiden ja tilojen osalta täyttyy. Niin sitten tuli meille kysymyksiä siitä ja sitten todettiin, että tällaista ei varsinaisesti ole ja tämmöistä esteettömyysstandardia ei vielä tällä hetkellä ole, että saavutettavuudesta on direktiivitason asioita tullut, mutta niin kuin tavallaan jos fyysistä ympäristöä miettii, niin ei ole semmoista standardia olemassa ja lähdettiin kehittämään sitten tämmöistä merkkiä. Ja taustalla tässä vähän niin kuin benchmarkkailtiin erilaisia, mitä tuolla markkinoilla on tällä hetkellä erilaisia merkkejä. Ja osahan tosiaan näistä esimerkiksi ympäristömerkeistä, niin siellä on just tämmöisiä jotain standardeja sit pohjalla, jotka pitää täyttyä, jotta sen merkin saa käyttöönsä. Mutta sitten ehkä koettiin lähimmäksi tämmöiseksi vertailukohdaksi toi syrjinnästä vapaa aluemerkki. Ja eli tämän yhdenvertaista palvelua kaikille merkin kanssa tavallaan tärkein sanoma on se, että näihin asioihin tämä yritys on kiinnittänyt huomiota ja ehkä ei olla ihan vielä valmiita, kaikki ei ole välttämättä ihan kunnossa, mutta näihin asioihin halutaan kiinnittää huomiota, niistä halutaan saada palautetta ja sitten tämä yritys niin kuin työskentelee aktiivisesti sen eteen, että nämä esteettömyys- ja saavutettavuuskysymykset niin etenee siellä ihan organisaatiotasolla ja sitten siellä yrityksen käytännöissä. Sieltä on tullut joku kurkkaan tuon keskustelupalstan. Joo, hyvä siellä on, että joo, näkövammaisten kuulijoiden linjoilla, joo. Aika pitkälti luetaan, ja Elinakin tuossa äskettäin luki aika hyvin noita tekstejä, mitkä tuossa on, niin tehdään näin myös. Eli äsken oli ihan kansilehti tosiaan esillä. Ja nyt sitten luen nämä seuraavat tekstit näiltä dioilta, niin tosiaan saa tämän saman sisällön sitten kaikki. Eli joo, täällä sanotaan, että esteetön asiointi ja saavutettavat palvelut kuuluvat kaikille. Ja tämän merkin kautta niin Invalidiliitto haluaa kannustaa yrityksiä, yrittäjiä ja muita palveluntarjoajia kehittämään toimintaansa, jotta kaikki asiakkaat
saisivat yhdenvertaista palvelua. Ja sitten tämä on, merkki on osoitus halusta kehittää toimitilojen, palvelujen ja tuotteiden esteettömyyttä ja saavutettavuutta. Eli ei ikään kuin tarvitse jo täyttää jotain tiettyjä kriteereitä sen ihmeemmin, että voi ottaa tämän merkin käyttöönsä, että se riittää jo, että on halu näitä asioita kehittää. No sitten tässä on se tiettyjä periaatteita, mihin tämä yrittäjä tai palveluntarjoaja sitten sitoutuu tämän merkin sitten käyttöön ottaessaan. Eli on nämä tosiaan esteettömät toimitilat, saavutettavat palvelut, sitten esteettömyyden ja saavutettavuuden jatkuva kehittäminen, että sitoutuu tällaiseen tietynlaiseen prosessiin tämän suhteen. Sitten että viestii siitä toimitilojen esteettömyydestä ja palvelun saavutettavuudesta tänne asiakkaiden suuntaan. Ja sitten yrityksestä nimetään vastuuhenkilö, onko se sitten tämmöinen muutenkin vastuuasioista, vastuullisuusasioista vastaava henkilö tai joku sitten vielä erikseen, joka näistä yhdenvertaisista palveluista sitten vastaa, niin on sitten selkeästi nimetty henkilö, kenen niin kuin tontilla nämä asiat on. No sitten kun tämän merkin ottaa käyttöön, niin meillä on tuolla yhdenvertaista palvelua.fi sivun takana tämmöinen meille kaikki ovat tervetulleita sivu, ja sinne sitten halutessaan niin yritykset voi jättää omat tietonsa, eli sieltä sitten myös yksi kanava, mitä pitkin asiakas sitten pystyy katsomaan, että keillä kaikilla tämä merkki on käytössä. Ja toki toivottaisiin, että se nyt siellä olevien yritysten määrä lisääntyisi nyt jatkossa, ja jotta niin kuin mahdollisimman moni ottaisi tämän merkin käyttöön ja lähtisi kehittämään aktiivisesti näitä asioita siellä yrityksessä. Ja monethan näitä tekee jo, on erilaisia vastuullisuusohjelmia ja muita, että monethan tätä työtä tekee jo ihan automaattisesti, mutta sitten ehkä se viestintä ulospäin on vielä niin kuin puutteellista. Et moni voi ihan jo tämän hetkisen työn perusteella ihan hyvin ottaa merkin käyttöön ja sitten vaan kiinnittää huomiota siihen, että myös viestii näistä toimista sitten ulospäin. No sitten tässä on kuvattuna, että miten tämän merkin nyt sitten saa itselleen käyttöön. Eli tämä itsearviointimateriaali, mikä tähän merkkiin liittyy, ja sitten tämä yhdenvertaista palvelua kaikille merkki fyysisesti, ja sitten tosiaan logona tuonne verkkosivuille laitettavaksi, niin tilataan tuolta www.yhdenvertaistapalvelua.fi-osoitteesta. No sitten kirjautuu tänne meidän Esken ylläpitämään rekisteriin, ja sitten yrityksen näin halutessa tai palveluntarjoajan halutessa, niin myös sitten sinne meille kaikki ovat tervetulleita sivustolle. No sitten on tämä esteettömyyden ja saavutettavuuden itsearviointilomake ja sitten tosiaan tämä yhdenvertaista palvelua kaikille merkki postitetaan tälle tilaajalle ja sitten sen merkin voi ottaa heti käyttöönsä, kun se sitten sieltä postilaatikosta tulee. Ja sitten itsearviointilomakkeen avulla niin sitten tämä YPK-merkin haltija voi sitten lähteä niin kuin viemään tätä prosessia eteenpäin ja aloittaa sen omien toimitilojen ja palvelun sitten arvioinnin. Ja sitten jos näyttää siltä, että on tarvetta sen lisäksi, niin voi toki sitten tilata meiltä esimerkiksi Eskestä erilaista koulutusta tai sitten vaikka kattavamman esteettömyyskartoituksen, jos tuntuu, että sieltä tiloista nousee paljon epäkohtia esiin, niin olisi sitten hyvä vähän tarkemmin katsoa ja puuttuu sitten niihin. No tuosta itsearviointilomakkeesta, tässä on se kansilehti, miltä se näyttää. Ja on itse asiassa ladattavissa ihan sellaisenaankin tuolta Invalidiliiton sivuilta. Mutta tosiaan siitä vastataan tämmöisiin just kysymyksiin sen työskentelyn pohjaksi, että mikä on esteettömyyden ja saavutettavuuden lähtötilanne ja mitkä asiat ovat niitä, joihin pitäisi erityisesti kiinnittää huomiota. Et se on vähän niin kuin startti tosiaan tähän työhön sitten yhden itsearviointilomake. Ja se toiminnan kehittäminen on toki paljon helpompaa siinä vaiheessa, kun tietää, että miltä tasolta lähdetään liikkeelle. Joo, eli näillä sanoin, niin toivotaan, että lähdette kaikki aktiivisesti mukaan ja tilaatte tänne tämän merkin ja ilmoitatte tietoja tuonne, tai yritysten ja palveluiden tietoja tuonne sivustolle, niin saadaan näkyvyyttä tälle merkille lisää. Ja tässä on tämä, näköjään nyt ei toimi tuossa pyöritoin, mutta minulla on täällä taustalla myös yksi näistä merkeistä
näkyy ehkä pienellä siellä kuvassa, mutta on tosiaan tällainen kolmion mallinen teline, tai jonka voi ripustaa, tai tämmöinen standi, jonka voi laittaa joko pöydälle seisomaan, tai sitten ripustaa, siinä on reijät sitten sitä varten, että voi ripustaa sen, että vähän niin kuin toimitilasta riippuen ja paikasta riippuen, niin voi sitten katsoa sille parhaan paikan. Sinne oli nyt tullut joku. Kysytään, että joo, hyvä, että mistä kiireinen yrittäjä saa tietoa tästä? Ja onko invalidiliiton asiamiehiä, jotka jalkautuisivat yrittäjien luo? No joo, sitä on jonkun verran ihan Eskenkin toimesta tehty ja viety tätä ilosanomaa eteenpäin. Ja toivottavasti tämän seminaarin myötä niin on paljon lisää näitä asiamiehiä, jotka jalkautuu ja vie tätä tietoa merkistä eteenpäin. Eli kaikki te nyt, jotka olette siellä kuulolla, niin toivottavasti omista yhteyksissänne mainostatte merkkiä ja kerrotte siitä ja viette sanaa eteenpäin, jotta niin kuin tämä tieto leviäisi. No sitten on joo, tuleeko merkki myös ruotsiksi ja englanniksi? Hyvä kysymys, joo Lotta, hyvä. Siis tämä on jo, ja tosiaan tuossa näkyy ehkä pienellä, mutta tosiaan tässä on kolme tahoa tässä merkissä, tämmöinen kolmiulotteinen merkki, niin yhdellä sivulla on tekstit suomeksi, yhdellä ruotsiksi ja yhdellä englanniksi, että toivottavasti tämäkin on sitten mahdollisimman hyvin otettu huomioon. Ja sitten itsearviointilomakin löytyy sitten myös näinä, ainakin suomeksi ja ruotsiksi, mutta onkohan nyt tällä hetkellä englanniksi, mutta merkki löytyy, siinä löytyy kaikki kolme kieltä. Yrittäjäyhdistykset, liitot, Päivi laittanut kysymyksen, haluatko tarkentaa, mitä tarkoitat, joo, mutta vai tarkoitatko, että voi kai kuka vaan ottaa, joo, ei tarvitse olla siis, joo, että kai kuka tahansa voi siis ottaa käyttöönsä, että on niin kuin yrittäjä, nimi täällä paljon vilahtelee, mutta kuka tahansa palveluja tarjoava taho tai näin liitot ja muut myös, niin ehdottomasti. Johanna, joo. Sitä, että sen tiedon leviäminen yksittäiselle yrittäjälle, niin se mitä he seuraa, niin on se alakohtainen liittojen postitukset ja sieltä päin menevät. Et meidän on todella vaikea saada tällaista asiaa leviämään yleisen median kautta, vaan se on ihan suoraan, että jos me haluamme, että kampaajalla on tämä, niin se on silloin sitten sen puolen yhdistys, jonka kautta se tieto menisi. Kiitos. Joo, ehdottomasti hyvä pointti. Meillä on siis iso homma urakka nyt tässä jatkossa tämän merkin suhteen nimenomaan tavoittaa ja löytää ne tahot, joita kautta saataisiin niin kuin se sitten niin kuin laajemmalle leviämään, että yritetty näitä isoimpia ketjuja tavoittaa, mutta toki just tämä liitot on hyvä idea sen suhteen myös. Hyvä. Joo, tämä oli viimeinen slaidi tästä. Kello onkin jo puoli. Nyt meillä on tässä hetkinen aikaa vielä kysymyksille ja keskustelua, että jos näistä aikaisemmista esityksistä tai nyt merkkiin liittyen tulee kysyttävää, niin nyt voi tai laittaa tosiaan keskustelukenttää. Maijalla on siellä kysymys, kysy vaan. Joo, kiitos. Ei oikeastaan kysymys, vaan jatkokommentti, että Suomen yrittäjät on se kattojärjestö, jonka kautta lähes kaikille pienille ja keskisuurille yrittäjille saa viestiä, ja heiltä lähtee sekä kansallisen tason että aluetason, että sitten kampaajat ja moni muu yritys rypäs, mutta että Suomen yrittäjät olisi se kaikkein helpoin, sieltä se valuu alaspäin vähitellen tämä tieto. Joo, hienoa, hyvä huomio, ja viime keväänä, kun tosiaan luulimme, että saamme järjestettyä tämän seminaarion silloin keväällä, niin tosiaan tänne yrittäjäkenttään, kun just mietittiin, että mitä kautta ylipäätään tästä seminaaristakin saataisiin viestiä sitten sinne suuntaan, niin oltiin tosiaan yhteyksissä sinne Suomen yrittäjien suuntaan, mutta se on ihan totta, että nyt on hyvä tehdä uusi isku sinnekin. En tiedä, onko siellä linjoilla ehkä sitä kauttakin tulleita henkilöitä, mutta joo, ihan hyvä muistutus. Hyvä. Onko nyt vielä kysyttävää keskustelua? Ja jos tosiaan tulee, onko siellä nyt hetkinen käsiä pystyssä? Saan tuon tuolta auki. Tiinalla. Joo, Kuopiossa. Joo, kysy vaan. Tervehdys kaikille. Joo, mä mietin just yrittäjän näkökulmasta, kun itsekin on ollut niin kuin
pitkään pienyrittäjänä vuodesta 1996, eli tavallaan yksin yrittäjäksi, pienyrittäjäksi tosi pitkään. Ja sisustussuunnittelulla tavallaan niin kuin ollut se mun päätoimiala, ja nyt sitten tämä esteetön ympäristö on alkanut enemmän ja enemmän kiinnostamaan. Niin sitten miettinytkin sitä, että pystyisikö siinä olemaan tavallaan, kun tiedän niin kuin sen yrittäjän arjen, että miten kiireistä ja hektistä se on, että vaikka haluaisi huolehtia jonkun asian, niin ei välttämättä niin kuin riitä se aika ja kapasiteetti ja se perehtyminen siihen. Ja vaikka se olisi tehtykin jo niin kuin hyvin niin kuin tavallaan mietitysti ja jopa helpoksikin se tietty prosessi, että miten tämä lähtee viemään, niin silti mietin, että voisinkohan yrittäjänä tarjota sellaista palvelua. Mutta tietysti ollessani yrittäjä tarvitsisin siitä aina jotakin velottaa ihan samalla tavalla kuin mainostoimisto myy vaikka Google-asioita tai muuta, mutta että tavallaan semmoista, että miten sitten taas niin kuin vaikka invalidiliitto suhtautuu siihen, että tavallaan olisi tämmöisiä viestinviejiä tai mitenkä sitä olisi tai voisiko niitä niin sanottuja itsearviointilomakkeita kuitenkin olla niin, että sitä tekisikin yritykselle joku yrityksestä ulkopuolinen, mutta asioihin perehtynyt. Että minkälaisia ajatuksia tästä herää, että... Joo, totta kai, että mahdollista, että jos joku tässä nyt tämmöisen liiketoimintaraan vainoa, niin miksipä ei, että meillä on siis lähtökohtaisesti tämä merkki, ihan siis tämä fyysinen postituskin ainakin nyt alkuun, ja ainakin tälle yksi kappale per yritysmeiningillä, niin on toistaiseksi ilmainen, mutta ollaan just mietitty sitä, että sit jos siihen paketoidaan jotain, tulee isompia postituksia tai jotain muita sitten, niin sit sitä... Katsotaan, että joudutaanko siihen sitten joku hinta laittamaan, mutta ainakin näin alkuun niin halutaan tukea että merkin leviämistä ja pitää tämä maksuttomana. Et toki meilläkin sitten, jos näitä muita palveluita sitten meidän kautta vaikka tilaa, niin sitten niistä sitten tehdään tarjoukset sitten erikseen. Mutta toki esimerkiksi tämä itsearviointien teko, niin meillä on just esimerkiksi meidän kouluttamia esteettömyyskartoittajia, niin toki he voi esimerkiksi näitä tehdä ja tarjota niin kuin omassa tavallaan palvelu tarjonnassaan ottaa sen sinne niin kuin listalle mukaan, että tekevät vaikka näitä yhdenvertaista palvelua kaikille merkin itsearviointeja, tai sitten toisaalta, jos sitten on näitä, tulee tilauksia sitten jatkoesteettömyys vaikka kartoituksen tekemiseen, niin mekin sitten kyllä ohjataan niitä sitten niille meidän kartoittajille, jolloin se sitten on jo tavallaan liiketoimintaa myös näiden kartoittajien osalta. Juu, kiitoksia. Vastasi hyvin, ja tosiaan myös tämän teidän esteettömyyskartoituksen Eskehin kurssin käyneenä, niin just aivan. Kiitos, just. Hyvä. Joo, kyllä. Jo. Kiitos vaan. Joo. Oliko siellä vielä, olikohan Maijalla ja Satulla oli vissiin noi vanhat kädet, vai oliko, huikkailkaa vaan teille sieltä, jos oli joku uusi kysymys. Ja oliko tuolta keskustelukentän kautta, katson sieltä. Joo, toi on totta, Harri laittanut, että monet yrittäjät on vuokratiloissa, että se on tietenkin vähän rajallista aina, mitä se yrittäjä itse pystyy siihen tilaan ja sen ehkä esteettömyyteen sitten vaikuttamaan, että nämä kiinteistönomistajat on yksi tärkeä kohderyhmä. Joo, ollaan se myös tiedostettu. Et toki se sitten yhteydenottohan voi tapahtua, että se alkukimmoke myös sitten sieltä yrittäjän suunnalta, että jos sitten havaitsee tarpeita sen toimitilan esteettömyyden kehittämiseksi, niin varmasti sitten yrittäjä voi olla itse myös aktiivinen, mutta on joo, kiinteistönomistajat on yksi tärkeä kohderyhmä meillä ja heidän aktivointiinsa. Hyvä. Meillä oli aikataulussa nyt tuommoinen 20 minuutin tauko, eli kahdelta palattaisiin taas tähän linjoille. Tässä varmaan tauon aikana niin iltapäivän tai loppupäivän esittäjät niin saattaa tulla testaamaan, että saa omat esityksensä näkyviin, niin älkää ihmetelkö, jos täällä joku esitys pyörii tauon aikana, mutta kahdelta tosiaan jatketaan ja tehdään niin, että tämä nauhoitus on tosiaan nyt koko tämän tauon ajan tässä päällä, mutta voidaan sitten poikkaista sitten siihen lopulliseen tallenteeseen sitten, jos täällä tulee jotain ylimääräistä linjoille nyt tauon aikana, niin leikataan ne siitä sitten lopullisesta esityksestä pois. Oliko Maijalla vielä, tuliko uusi kysymys, toi pompsahti uudestaan toi käsi tuohon, vai oliko vielä vanha kysymys? Ei ilmeisesti ollut uutta. Hyvä. Mutta jos mennään aikataulun mukaan, niin
palataan linjoille kello 14 ja jatketaan sitten tosiaan näiden hyvien esimerkkien muodossa, miten työtä nämä eri yrittäjät ja palveluntarjoajat tulee meille kertomaan. No niin, voidaan varmaan sitten jatkaa. Kello tuli 2. Tervetuloa teille, jotka tauon aikana liityitte mukaan seminaariin. Tervetuloa mukaan. Ja tosiaan nyt pidemmittä puhetta siirrän puheenvuoro eteenpäin. Että meillä on seuraavan tunnin aikana nyt 4 puheenvuoroa, jossa nyt valotetaan vähän tämmöisiä niin kuin yritysten ja palveluntarjoajien hyviä käytäntöjä, josta sitten voi mahdollisesti ottaa vinkkiä sinne omaan toimintaansa myös. Ja ensimmäisenä Pasi Korpala Canonilta tulee kertomaan tuosta Canonin yhdenvertaisuustyöstä. Eli Pasi, ole hyvä, ota esitys vaan itsellesi ja mikki ja kamera auki. No niin, varmistetaan ensin, että mikrofoni ääni kuuluu ja kuva näkyy. Juu, hyvin toimii. Hyvä homma. Eli mäpäs avaan täältä oman esitykseni tuohon näytölle, ja jos kuittaat sieltä vaikka johon, kun kuva näkyy, niin sitten voidaan lähteä eteenpäin. Täällä näkyy hyvin. Kiva. Eli ennen kaikkea tietysti kiitokset kutsusta, että olen päässyt mukaan tähän tilaisuuteen puhumaan. Aihealue on Canonille tosi tärkeä ja lähellä meidän kaikkien canonilaisten sydäntä. Ja nyt tämän noin 15 minuutin esityksen aikana mä tuun käymään läpi vähän niin kuin lyhyesti, mitä Canon on, Canonin arvoja, yritysfilosofiaa, ennen kaikkea, miten tämän päivän agendalla oleva yhdenvertaisuus, esteettömyysasiat, tämän tyyppiset, näkyy meidän päivittäisessä toiminnassa. Ja toivottavasti sitä kautta mä saan jätettyä teille kaikille sitten sellaisen selkeän kuvan, että miten tämmöinen kansainvälinen korporaatio, kuten Canon, toimii tänä päivänä hyvinkin niin kuin vastuullisesti jokapäiväisessä tekemisessä. Mun oma rooli Canonilla, mä vastaan Canonilla täällä suoramyynnissä, eli meillä on yritys ja yhteisöasiakkaat, organisaatiot on meidän hoidossamme, ja vastaan täällä pääkaupunkiseudulla operoivista asiakkaista. Ja mulla on itselläni semmoinen 10 hengen organisaatio tuossa sitten vastuulla, niin ketkä tätä asiakastyötä päivittäin tekevät. Ja pidemmittä puhetta, niin ihan lyhyesti näytän tästä Canonista vähän availuku, että päästään kiinni siitä, että mitä Canonille kuuluu tänä päivänä ja mitkä ne meidän henkilöstömäärät ja liikevaihdot ynnä muut on. Eli mehän ollaan vuonna 1937 Japanissa perustettu yritys ja toimitaan tänä päivänä kaikilla mantereilla, käytännössä niin kuin kaikkialla maailmassa. Ja Canonilaisia on aika paljon niin meitä on vajaa 200 000 henkeä ympäri maapallon sitten levittäydytty erinäköisiin tehtäviin. Halutaan erottautua tässä teknologia-bisneksessä hyvin vahvana tämmöisenä niin kuin innovaattorina, eli käytetään tosi paljon panoksia siihen ja panostetaan paljon siihen, että meidän tuotteet olisi erottuisi markkinasta ja myöskin siihen, että pystyttäisiin tuomaan markkinaan ensimmäisenä uusia teknologioita, jotka sitten auttaa meitä kaikkia jokapäiväisessä arjessa. Eli tästä ehkä ton nostaisin esille, eli USA:ssa kun julkaistaan joka vuosi näitä patenttilistauksia siitä, että ketkä organisaatiot on eniten patentteja hakeneet vuositasolla, niin Canon on ollut vuosikymmenet jo tuossa kärkikolmikossa. Eli siitä halutaan jättää muistikuvaa, eli hyvin innovatiivinen yritys, ja Suomessa me toimitaan käytännössä niin kuin Canon sekä meidän kumppaniyritykset, niin me ollaan käytännössä valtakunnan laajuisesti 35 paikkakunnalla, joista 8 on meidän omia, ja henkilökuntaa meillä on Suomessa semmoinen 320 henkilöä. Sitten kun mennään eteenpäin, niin jokaisella niin kuin isolla yrityksellä ja pienemmälläkin yrityksellä täytyy olla tietysti niin kuin missio ja visio, että mitä varten me ollaan olemassa. Ja nyt mä avaan tässä hieman tätä Canonin visiota. Meidän visio kiteytyy tuollaiseen englanninkieliseen virkkeeseen Imaging to transform our world, eli halutaan niin kuin kuvantamisella ja kuvalla muokata maailmaa.
Ja tämä näkyy hyvin monella tavalla. Eli Canonihan on tunnettu silloin alun alkaen, lähdettiin niistä kameroista liikkeelle, joka on niin kuin ilmeinen niin kuin esimerkki kuvantamisesta, mutta tänä päivänä se on hyvin paljon muutakin. Meillä arjessa käsitellään paljon dokumentteja, paljon tietoa, joita me käsitetään niin kuin englanninkielisellä nimellä image. Ja siihen tiedon hallintaan me panostetaan todella paljon ja siihen, että se tieto olisi kaikilla käytettävissä. Myöskin tämä esteettömyyskulma niin kuin, ja tiedon saavutettavuuskulma huomioiden ja yhdenvertaisuus. Ja tässä kohtaa niin, se, mikä niin kuin Canonista tekee ehkä jopa, no ei nyt poikkeuksellisen, mutta ainakin me ollaan tosi ylpeitä itse siitä, että kun ajatellaan, että me ollaan tämmöinen suuri globaali pitkään markkinassa ollut iso toimija, niin me ollaan onneksemme ja pitkälti näiden meidän omien arvojemme kautta niin pystytty pitämään meidän maineesta tosi hyvää huolta ja ollaan pysytty maailmassa niin kuin arvostettumien brändien ja yritysten joukossa, joista niin kuin tässä osoituksena, eli aika kovassa seurassa siinä mielessä Canon on, että jos katsotaan Forbesin viime vuonna tekemää tutkimusta, niin kun kysytään maailman niin arvostetuimpia brändejä, niin Canon löytyy sieltä 7 tästä niin kuin 10 kovan joukosta. Ja tähän joukkoonhan ei pääse, jos toimii jollakin tavalla epäasiallisesti markkinassa tai vain omia etuja tavoitellen. Eli tämä on lähtenyt sieltä jo 30-luvulta asti liikkeelle Canonilla tämä tällainen tietynlainen yhteiskuntavastuu. Ja se, että kaikki mitä me tehdään Canonilla joka päivä ja arjessa, niin sen pitää olla päivänvalon kestävää toimintaa. Mennään eteenpäin, niin avataan pikkasen tätä meidän toimintaympäristöä ja strategiaa tekemistä. Tämä meidän yritysfilosofia perustuu tällaiseen Kiosen yritysfilosofiaan, jossa nimenomaisesti puhutaan vahvasti siitä, että me kannetaan se vastuumme ja toimitaan niin kuin kaiken meitä ympäröivän niin kuin yhteiskunnan yhteiseksi hyväksi. Avaan sitä kohta pikkasen enemmän, mitä tuo tarkoittaa, mutta tärkeänä ehkä se, että Kiosen yritysfilosofia ohjaa meitä kaikkia kanonilaisia tekemään niitä arvovalintoja ja päätöksiä, mitä me joka päivä arjessa teemme. Me ollaan rakennettu, jotta me pärjättäisiin markkinassa ja erotuttaisiin meidän kovasta kilpailusta, niin ollaan rakennettu meille tiettyjä tällaisia, me puhutaan alustoista ja kilpailukykyalustoista, eli tuolta niin kuin nostaisin vahvana esille sen, että halutaan vahvistaa tai varmistaa se, että meidän organisaatiossa on paras osaaminen jatkuvasti olemassa, me toimitaan laadukkaasti, meidän palvelu on parasta, mitä pystytään markkinassa tarjoamaan, meillä on viimeisimmät teknologiat ja sovellukset käytettävissä ja ennen kaikkea niin kuin yhtenä isona osatekijänä me halutaan tämä vastuullisuus nostaa todella korkealle fokusalueena, mihin me Canonilla keskitytään. Meillä on kumppanit valittu, käyn kohta myös tarkemmin läpi sitä, että minkälaisia valintoja me tehdään, kun me valitaan meille kumppaneita. Ja asiakasuskollisuus on Canonilla ollut perinteisesti erittäin hyvää, eli vähän mitä tuo korkea niin kun arvostus ja hyvä maine tuossa aikaisemmilla dioilla näkyy, niin se näkyy myös siinä, että meidän asiakkaasta lähes valtaosa haluaisi ostaa Canonin ratkaisuja myös tulevaisuudessa. Ja tietysti kaiken niin kuin ydin on osaava, hyvä, motivoitunut henkilöstö, eli meistä valtaosa kanonilaisista pidetään Canonia hyvänä työpaikkana ja todetaan, että meillä on niin kuin sellaiset arvot, että täällä on hyvä päivittäin töitä tehdä. Sitten jos mä avaan hieman sitä toimintaympäristöä, missä Canon tänä päivänä teknologiatoimijana toimii päivittäin, niin tässä on muutamia tämmöisiä ihan niin kuin globaaleja trendejä, eli nämä on tietysti tietyllä tapaa kaikille hyvinkin geneerisiä. Eli maailmahan on muuttunut nyt, no varsinkin tämän vuoden aikana hyvinkin dramaattisesti ja nopeasti, mutta pitkään on jo vallinnut tietysti sellaiset tietyt asiat tuolla taustalla, kuten tietysti niin kuin ympäristötietoisuus erittäin lähellä niin kuin Canonin arvoja. Maailmassa liikkuu dataa hyvin paljon eri muodoissa, tietoa käsitellään enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Tähän liittyy hyvin niin kuin vahva odotus siitä, että niin kuin tietoturvasta esimerkiksi ja tietosuojasta pidetään hyvää huolta. Tämmöiset työskentelytilat on kasvanut tosi paljon, eli
enää ei välttämättä kaikki työskentele niissä perinteisissä toimistoympäristöissä, vaan tämmöiset yhteistyöskentelytilat on lisääntynyt paljon, ja toisaalta nyt sitten tämän vuoden kokemuksien perusteella niin myös tämä etätyöskentely on saanut todella paljon niin kuin vauhtia nyt tässä pakottavasta tilanteesta johtuen, eli maailma on muuttunut myös siihen, että toimistoilla ei enää kohdata toisiamme niin useasti, vaan paljon tehdään asioita myös sitten kotoa käsin. Tuolta sitten nostaisin tuon YK:n kestävän kehityksen tavoitteet seuraavalle kuvalle, eli tämä myös niin kuin näkyy yhtenä trendinä, mikä sitten myös meitä niin kuin yrityksenä ohjaa, ja nähdään, että niin kuin paljon niin kuin yritysten ja organisaation arvoista tulee myös sitten tätä kautta, että halutaan tuoda tänne maailmaan, niin kuin tehdä maailmasta parempi paikka joka päivä, ja halutaan vähentää eriarvoisuutta ja parantaa tasa-arvoa, tasapuolista kohtelua. Ja niin kuin nämä asiat, mitä YK tässä oman kestävän kehityksen niin kuin tavoiteagendalla kertoo, niin nämä on erittäin lähellä myös sitä niin kuin Kannonin yritysfilosofiaa aina sieltä niin kuin alkuajoista lähtien, sieltä 30-luvulta, kun me ollaan lähdetty yrityksenä liikkeelle. Ja sitten jos otetaan niin kuin vähän paikallista, niin tämä liittyy tähän vastuullisuusteemaan hyvin läheisesti myös se, että kun on tutkittu, suomalaisen työn liitto on tutkinut sitä, että miten suomalaiset, kun he ostavat palveluita ja tuotteita, valitsevat kumppaneita tai organisaatioita, palveluntuottajia, niin selkeä valtaosa suomalaista pitää erittäin tärkeänä, että tuotteen tai palvelun tarjoava yritys pystyy osoittamaan sen vastuullisuutensa. Eli pitää olla myös niin kuin konkreettista näyttöä siitä, että yritys toimii vastuullisesti, eikä vain niin, että laitetaan sinne nettisivulle muutama kaunis korvaus. Nyt mä hieman avaan tarkemmin tätä niin kuin meidän yritysfilosofiaa, ja tämän osion tarkoituksena on nimenomaan nyt on sitten selventää myös sitä, että millä tavalla arjessa näkyy se meidän toiminnassa, että tämä yhteiskunnan hyväksi tekeminen on jokapäiväistä tekemistä meille kanonilaisille. Eli meidän pyrkimyksen tosiaan on luoda yhteiskunta, jossa kaikki ihmiset rodusta, kielestä tai kulttuurista riippumatta elää ja työskentelee yhdessä yhteisen hyvinvoinnin eteen tänään ja tulevaisuudessa. Tämä on tietysti iso lause tavallaan kaiken kaikkiaan, ja niin kuin vastuullisuus niin kuin kokonaisuudessa, niin tätä voidaan katsoa monesta kulmasta, mutta toivottavasti tuo kiteyttää sen hyvin, miten me kanonilla ajatellaan asioista. Me halutaan todellakin olla nyt sitten tuomassa tätä vastuullisuusteemaa hyvin näkyvästi esille. Eli niin kuin tuolla noista alustoista, kun oli nämä meidän 6 tämmöistä kilpailukykyalustaa ja siellä se vastuullisuusalusta nostettiin yhtenä esille, niin kyllä tämä niin kuin kanonilaisessa dialogissa, aina kun me käydään keskustelua meidän asiakkaiden kanssa tai käydään markkinakeskustelua tai markkinoidaan meidän ratkaisuja, niin halutaan kyllä tämä vastuullisuus nostaa hyvin vahvasti tämän meidän Kiosei-filosofian kautta esille. Ja tuossa pikkasen niin kuin avattuna tietysti se, että mitä kaikkea se vastuullisuus niin kuin meidän ymmärryksen mukaan ja kanonin maailmassa tarkoittaa. Eli tietysti kiertotalous siinä mielessä, että meidän tuotteiden koko elinkaaren aikainen niin kuin aikaiset niin kuin vaikka ympäristörasitukset on otettu huomioon ja kierrätettävyys on otettu huomioon. Me käytetään tosi paljon niin kuin uusiokäytössä meidän vaikka palautuvia tulostimia, niistä saatavia varaosia. Me halutaan inspiroida nuoria niin kuin viestimään sillä kuvalla, kertomaan omia tarinoitaan ja jakamaan niitä sitten sosiaalisessa mediassa esimerkiksi omille kontaktiverkostoilleen. Ihmisoikeudet on meillä niin kuin erittäin tärkeitä, eli meillä ei ole lainkaan toimittajia, joita ei olisi auditoitu, ja sitä kautta voidaan olla varmoja siitä, että meidän kaikki ratkaisut, mitä Canon valmistaa, niin on näiden kannalta, niin ihmisoikeuksien kannalta ja arvojen kannalta, niin sitä, mitä Canon haluaa tehdä. Ympäristöasiat, niin kuin mainitsin jo äsken, erittäin tärkeitä. Ja sitten tietysti, mikä tämän päivän agendaan vahvasti liittyy, on tuo moniarvoisuus. Eli halutaan luoda yhä tasapainoisempaa ja monimuotoista työyhteisöä kaikkiin niin kuin organisaatiotasoihin, tiimiä, toimenkuvia. Ja Canon työnantajana esimerkiksi, niin ehdottomasti haluaa kohdella kaikkia työnhakijoita tasapuolisesti ja rakentaa semmoista niin kuin hyvin moniarvoista työyhteisöä.
Tuossa yksi esimerkki meidän tämmöistä yhteiskuntavastuusta, niin tämä on Taimiteko, on tämän konseptin nimi, ja tässä Suomen 4H-yhdistys on taustalla, ja tämän niin kuin yhteistyön tarkoituksena on tukea nuoria pääsemään työn syrjään kiinni, ja samalla hoidetaan tämmöistä ympäristövastuullisuuspuolta siinä, että kun meidän esimerkiksi noilla tulostimilla, kun tulostetaan tulosteita, niin silloin tietysti tietyllä tapaa niitä hiilidioksidipäästöjä syntyy, ja nyt sitten Taimiteko-ohjelman kautta ensinnäkin tämän 4H-yhdistyksen kautta sitten tuetaan sitä nuorten työllistymistä, plus sitten lisäksi niin istutetaan uusia puita ja metsiä Suomeen, jotta saadaan sitten hiilinieluja lisää ja kompensoitua tätä kautta näitä meidän tulostimista aiheutuvia hiilidioksidipäästöjä. Eli tässä on yksi tämmöinen konkreettinen esimerkki tästä vastuullisuudesta. Sitten kun mennään tähän niin kuin loppupuolelle tätä mun esitystä, niin mä käyn nopeasti vielä läpi sen, että miten tässä meidän arjessa käytännössä tämä yhdenvertaisuus näkyy. Eli tietysti me lähdetään siitä, että se näkyy, niin kuin on käynyt jo pari kertaa läpi, niin näkyy siellä meidän yrityksen strategiassa hyvin vahvasti. Me halutaan, että kaikki Canonin tekemät hankinnat, niissä otetaan yhdenvertaisuus huomioon. Samoin kaikki palvelut, mitä me tuotetaan meidän omille asiakkaille. Kaikki meidän toimitilat ja tietysti meidän henkilöstössä, rekrytoinneissa ja niin edespäin. Ja hankinnoissa tosiaan se, että niin kuin tämä ehkä semmoisena vinkkinä myöskin teille, ketkä kilpailutuksia esimerkiksi mietitte erinäköisistä palvelu- tai teknologian hankinnoista, niin me hyvin voimakkaasti puhutaan muun muassa julkishallinnon organisaatioille siitä, että esteettömyys tulisi jokaisessa tämän tyyppisessä hankinnassa nostaa esille. Ja ollaan useasti ollaan huomautettu organisaatiota siitä, että jos tämä osa-alue on jätetty puuttumaan kokonaan, esimerkiksi jostakin tarjouspyynnöstä. Sitten toki se, että niin kuin nämä palvelut, niin kuin mitä me itse tuotetaan, niin halutaan tuottaa sellaisia tuotteita ja palveluita, joita kaikki käyttäjäryhmät pystyvät tasapuolisesti käyttämään ja haluavat ehdottomasti käyttää. Käytettävyys on varmistettu erinäköisiin esimerkiksi avustavin keinoin. Ja pystytään myöskin yhdistämään Canonin huipputeknologia siihen, että saadaan sitten tuotettua sellaisia palveluita, jotka olisivat mahdollisimman niin kuin helppokäyttöisiä ja kaikille käyttäjäryhmille niin kuin helposti lähestyttäviä. Ja näistä esimerkkeinä voisi olla esimerkiksi sellaiset asiat, että meillä on esimerkiksi meidän tulostuslaitteissa, monitoimilaitteissa, niihin pystytään laittamaan puheohjausta. Löytyy erinäköisiä avustimia esimerkiksi siihen, että jos vaikka käyttäjä liikkuu pyörätuolilla, niin me pystytään niitä laitteita käyttämään myös niin kuin eri korkeudelta. Saadaan avattua niitä luukkuja erinäköisten avustimien avulla, käännettyä näyttöjä käyttäjä kohti, saadaan suurennettua sitä tekstiä. Ja esimerkkinä myöskin se, että jos meillä on vaikka dokumentteja, niin me pystytään meidän ohjelmistoratkaisuilla sitten näiden dokumenttien sisältöjä lukemaan esimerkiksi ääneen. Eli tämän tyyppisiä ratkaisuja näkyy näissä meidän tuotteissa ja palveluissa. Sitten vielä näistä meidän tiloista. Eli tietysti meille on tosi tärkeää se, että meidän asiakkaat ja meidän oma henkilökunta pystyy turvallisesti tulemaan Canonin toimitiloihin. Eli kaikki meidän toimitilat on käytännössä esteettömiä. Eli ollaan tehty niistä tiloista selkeitä ja helppoja hahmottaa. Meillä on riittävän isot oviaukot, ei ole mitään hankalia portaikkoja, kaikkialle pääsee sitten tarvittaessa hissillä tai ramppeja pitkin. Ja tietysti meidän henkilökunnalle tätä esteettömyyttä käydään hyvin niin kuin aktiivisesti arjessa läpi sitä kautta, että pystytään huomioimaan se kaikissa valinnoissa, mitä me tehdään. Ja sitten toisaalta, kun tuotetaan esimerkiksi uusia palveluita, niin aina lähtökohtana on se, että tämä esteettömyys on niissä sitten otettava huomioon. Ja henkilöstöstä ehkä sen verran, että tämä näkyy tietysti meillä niin kuin rekrytoinnissa, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin halutaan palkata meille kaikista henkilö niin kuin ryhmistä ja käyttäjäryhmistä ja kaiken tyyppisiä ihmisiä meille töihin ja tarjoa sitä kautta työllistymismahdollisuuksia. Ja tässä hyvänä esimerkkinä tämä sopivaa työtä kaikille, jossa ollaan oltu mukana. Tämä on varmaan nyt monelle teistä tuttu konsepti, eli Canonihan oli tässä kiertueella mukana tuossa alkuvuodesta. Ja siellä tietysti haluttiin tuoda itseämme niin kuin sillä tavalla näkyville, että
että esimerkiksi vaikka niin kuin henkilöt, joilla on vaikka liikuntarajoitteisuutta tai jotain muuta haastetta, niin pystyisi tunnistamaan Canonin semmoisena hyvin potentiaalisena työnantajana, eli haettaisiin rohkeasti niitä Canonin työtehtäviä, ja sitä kautta haluttiin niin kuin itseämme tuoda myös sitten niin kuin esille tämän ohjelman kautta. Ja kyllä jonkin verran meillä onkin työtehtäviä nyt ollutkin, missä ollaan sitten pystytty työpaikkoja tarjoamaan Canonin eri tehtävissä, ja totta kai halutaan kannustaa, että niin kuin meille haettaisiin vieläkin rohkeammin ja aktiivisemmin. Mut tässä oikeastaan niin kuin mun aika taitaa olla nyt aika lailla käytetty ja vähän ehkä ylikin, toivottavasti tämä jätti nyt jonkunnäköisen kuvan siitä, että miten me Canonilla halutaan olla näkyvissä tämmöisenä vastuullisena toimijana ja miten me halutaan tuottaa yhdenvertaista palvelua kaikille meidän asiakasryhmille ja sitä kautta olla niin kuin edelläkävijä ja näyttää mallia sitten suurille kansainvälisille ja myöskin paikallisille organisaatioille. Niin jos tulee jotain kysymyksiä, niin mielelläni toki vastaan tässä kohtaa jo. Hyvä, kiitos Pasi. Mä täältä Kirsin esityksen kaivelen esille, niin jos oli hetkinen, siellä jollain nouskin Satu. Onko sulla käsi vai? No joo, kyllä on. Syrjälä Satu tosiaan, Oulun yliopisto, ja meillä on sopimustoimittaja Canoni, jossa on monitoimilaitteet teiltä. Ja itse olen sähköpyörätuolia käyttävä työntekijä, on ollut talossa 26 vuotta, että kiitos vaan teidän koneiden. Mutta tuo ääneenlukutoisto oli minullekin uutta, että se on ihan hyvä, jota vien paikalliseen näkövammayhdistykseen kyllä tiedoksi. Mutta itse vaan, että miten te sovellatte sitä mahdollista korkeuseroa, kun yleensä noissa monitoimilaitteissa niin ne mahdolliset syöttölaitteet tai muuta niin tulee sitten korkeusongelmaksi, kun sitten siivouksen ja muun takia kannattaa olla pyörillä liikkuva laite, niin yleensä kyllä tarvii semmoisen pyörätuolin, joka liikkuu hissitoiminnolla, että se auttaa paljon, mutta en ymmärrä, miten tuommoista monitoimilaitetta saisi mataloitettua. No joo, siinä on tietysti meillä niin kuin laitemalleja toki löytyy eri korkuisia, mutta semmoinen perinteinen niin kuin monitoimilaitemalli, mitä teilläkin varmasti valtaosa on käytössä, niin niissä oikeastaan kahdella tapaa, eli sitä laitteen käyttöpaneelia, sitä pystytään siis taivuttamaan. Joo, se on tiedossa, joo. Kiitos. Kyllä, eli sitä pystytään hyödyntämään, mutta sitten se syöttölaite, niin siihen on saatavilla semmoinen avustin, semmoinen tanko tavallaan, millä sitä kantaa pystyy nostamaan ylös. Eli kun nimenomaan se syöttölaite, varsinkin silloin, joo, jos tulee joku papperjam, niin se on niin kuin probleema. Kyllä. Eli just nimenomaan se syöttölaitteen saatu niin nostettu tämän avustin tangon kautta ylös. Eli se on ehkä se semmoinen konkreettisin esimerkki, mitä pystytään noihin koneisiin niin kuin tuomaan sen käyttöön helpottamaan. Eli sen pystytään nostamaan ja laskemaan sen tangon avulla. Et jos se auttaa, niin tällainen löytyy toki. Kiitoksia. Hyvä. Juostaan sitten eteenpäin Kirsi Koivusaari Hanselilta seuraavana puheenvuorossa, ja voit ottaa lavan haltuun. Ja tosiaan lisäkysymyksiä, jos tulee, niin voi toki sit vielä siellä lopussa sitten kysellä vielä esittäjiltä lisää. Hyvä, Kirsi, ole hyvä. Joo, hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Ja nyt mennään sitten vähän toiseen teemaan, eli julkisiin hankintoihin. Mä tosiaan toimin Hanselissa talousjohtajana, ja sen lisäksi vedän tätä meidän tämmöistä sisäistä vastuullisuusryhmää. Ja tämän esityksen tarkoituksena on nyt lyhyesti ensin kertoa tätä Hanselin toimintakenttää, mitä me tehdään, ja sitten tätä meidän vastuullisuustyötä avata. Noin. Eli Hansel on tosiaan julkinen hankintayksikkö, joka tarjoaa palveluita nykyisin Suomessa koko julkiselle sektorille. Ja meidän päätuote on nämä yhteishankinnat, eli silloin kun on kyse sellaisista tuotteista tai palveluita, joita moni asiakas tarvitsee, niin silloin on järkevä niputtaa näitä hankintoja isoiksi kokonaisuuksiksi ja kilpailuttaa ne niin kuin ainoastaan kerran. Ja tässä sitten ne hyödyt asiakkaille on tietenkin säästetään näissä prosessikustannuksissa, ja sen lisäksi sitten usein saadaan huomattavasti
huomattavasti paremmat hinnat ja myös nämä vastuullisuusasiat usein silloin tulee, on ikään kuin helpompi ottaa huomioon ja kenttä myös paremmin niitä kuuntelee silloin, kun on iso hankkija kyseessä. Silloin kun meidän asiakas haluaa palveluita, joista ei ole tämmöistä puitesopimusta tai dynaamista hankintajärjestelyä, niin silloin me voidaan sitten konsultoida ja tarjota erillisiä kilpailutuspalveluita. Sielläkin me aina oma-aloitteisesti otetaan esiin vastuullisuusasiat, mikäli tämä meidän asiakas ei sitä huomaa itse ottaa. Et me tehdään aina tämmöinen vaikuttavuusarviointi siinä, kun me käynnistetään se hankintaprosessi. Ja siinä vastuullisuus on yksi osa-alue, joka käsitellään ja arvioidaan. Muita on muun muassa sitten innovatiivisuus, kustannussäästöt, tuotteen ja palvelun laatu tai sitten tämmöisen yleisen osaamisen kasvattaminen sen hankinnan myötä. Ja sitten se hankinta, kun ollaan tehty, me palataan tähän meidän alkuperäisiin tavoitteisiin ja arvioidaan, kuinka hyvin näissä tavoitteissa onnistuttiin ja sitten saadaan tämmöinen vaikuttavuusindeksi. Sen lisäksi me voidaan auttaa meidän asiakkaita hankintatoimen kehittämisessä ja siellä on paljon eri osa-alueita, missä sitä palvelua voidaan tarjota, muun muassa vastuullisuuteen liittyen. Tämän lisäksi yhä suositumpi osa-alue on tieto- ja analyysipalvelut, joista tehdään tämmöisiä erilaisia spend-analyysejä ja nyt itse asiassa ihan viime syksystä, tai itse asiassa lähestulkoon jo vuosi sitten, lisättiin sinne tämmöinen CO2-tunnusluku, eli hiilijalanjälki osana meidän spend-analyysejä, ja se on ollut varsin pidetty tuote. Ja sitten Hansel tarjoaa välineitä hankintojen tekemiseen, eli nyt esimerkiksi ollaan Hanselissa tehty tämä HILMA, eli julkisten hankintojen ilmoituskanava, eli pyöritetään sitä palvelua, ja siinähän valtiovarainministeriö sitten ohjaa meitä. Ihan muutama tunnusluku. Me oltiin viime vuonna mukana 1,5 miljardin hankinnoissa, joista suurin osa koski just näitä yhteishankintoja. Siellä on suurimpia sopimuksia ollut muun muassa IT-konsultointi, työterveyshuollon palvelut ja kone- ja kapasiteettipalvelut. Meidän organisaatio on sinällään aika pieni. Meitä on kohta puolin 120 työntekijää, mutta sitten nämä hankinnat toki, joita tehdään meidän sopimuksella, niin se määrä on suuri. Ja se voisi vielä nyt sit mainita, että ainakaan toistaiseksi me ei olla oltu mukana sote-puolien hankinnoissa. Vuosi sitten, 2.9.2019, Suomen julkisten hankintojen kentässä tapahtui iso muutos siinä mielessä, että Suomen valtio myi Hanselin osakkeista 35% Kuntaliitolle. Ja sitä myötä sitten tämä KL-kuntahankintojen henkilöstö siirtyi Hanselin palvelukseen vanhoina työntekijöinä. Ja Hansel pystyi alkaa tarjoamaan palveluita myös kuntatoimijoille. Eli nyt me palvellaan siis todellakin koko julkista sektoria Suomessa. Mutta näihin vanhoihin sopimuksiin tämä uusi asiakaskunta ei ole voinut tulla mukaan, sillä kilpailutuksia tehdessä pitää aina siinä tarjouspyynnössä mainita, keitä asiakkaita se koskee. Ja eli nyt tämä uusi asiakaskunta on voinut olla mukana vasta sitten näistä 2.9.2019 jälkeisissä tarjouspyynnöissä. Jos mennään sitten itse asiaan, eli tähän vastuullisuustyöhön, jota me tehdään. Se alkoi reilu 10 vuotta sitten ja se alkoi nimenomaan ympäristöasioista. Silloin tehtiin tällainen pilotti Suomen ympäristökeskuksen kanssa, jossa selvitettiin, että voiko ympäristöasioita asettaa, ympäristövaatimuksia asettaa kriteereiksi näissä julkisissa hankinnoissa. Ja se pilotti oli menestys. Todettiin, että kyllä voi, ja siitä asti sitten ollaan tehty erityisesti niin kuin ympäristöön liittyvää työtä, mutta sitten myöhemmin myös sosiaalisen vastuun asioita alettu ottaa enemmän huomioon. Me tehdään joka vuosi vuosikertomus, jossa on aika laaja vastuullisuusraportti integroituna, ja jos teitä yhtään kiinnostaa tämä teema, niin kannustan lukemaan meidän vuosikertomusta. Meillä on tämmöinen
poikkitieteellinen vastuullisuusryhmä Hanselissa. Se tarkoittaa sitä, että meillä on vähän niin kuin joka yksiköstä tämmöisiä vastuullisuusosaajia tässä ryhmässä. Ja voisin erityisesti korostaa, että meillä on siellä pari tämmöistä todella asiaan perehtynyttä juristia. Hankintahan on hyvin paljon juridiikkaa silloin siis, kun puhutaan julkisesta hankinnasta. Nyt mä kerron sitten oikeastaan, tämä pääasiallinen sisältö tässä esityksessä on tämä meidän vastuullisuusanalyysi. Tämä on tämmöinen toimintamalli, joka me kehitettiin vuosi sitten syksyllä. Ja joka kerta, kun me tehdään tämmöinen yhteishankinta, eli puitesopimus tai tämmöinen dynaaminen hankintajärjestelmä, niin me tämän prosessin mukaan arvioidaan sitä vastuullisuutta siinä hankinnassa. Ja siinä on sitten 4 osa-aluetta, joista ensin puhun vähän taloudellisesta vastuusta, joka siis meille on monessakin mielessä hyvin helppo siinä mielessä, että siellä on aika selkeät nämä pelisäännöt, mitä vaatimuksia me voidaan asettaa ja millaista seurantaa me tehdään. Ja tässä me ollaan tosi pitkälle myös automatisoitu tämä toimittajavalvonta. Eli aina jos meidän tämmöisestä puitesopimustoimittajassa esimerkiksi tietyt tunnusluvut painuu hälyttävälle tasolle, niin me ryhdytään toimia ja niin aletaan selvittää, että täyttääkö tämä yritys edelleen ne edellytykset, että se voi toimia meidän puitesopimustoimittajana. Niin ikään me ollaan sitten tämä tilaajan vastuulain mukainen seuranta, hoidetaan meidän asiakkaiden puolesta ja siinä on samanlainen hälytysmekanismi, että sieltä tulee hälytyksiä sitten, jos joku kriteeri ei enää täyty ja sitten sitä yhdessä selvitellään. Yleensä se aina sitten, hyvin harvoin me joudutaan mitään sopimuksia purkamaan, että usein se on sitten, että annetaan joku tietty aika ja sitten puitesopimustoimittaja voi siinä sitten osoittaa, että tilanne hoidetaan kuntoon tai parannetaan, niin sitten yhteistyö voi jatkua. Sitten tosiaan tämä ympäristövastuu silloin 2006-2007 aloitettiin tämän kanssa ja siitä sitten meni muutama vuosi eteenpäin ja tuli tämmöinen valtioneuvoston periaatepäätös ympäristöasioista, johon me hyvin vahvasti lähdettiin nojautumaan ja kehiteltiin silloin tämmöinen Hanselin oma ympäristötunnus, joka otettiin käyttöön 2009 ja joka myönnettiin, jos tietyt kriteerit sitten siinä hankinnassa täytty. Ja tämä meillä on nyt sitten edelleen käytössä ja tässä sitten on näitä eri ympäristöasioita, joita huomioidaan. Meillä on siinä vastuullisuusanalyysissä semmoinen kymmenkohta kohtaa, jotka pitää sitten niin kuin ikään kuin käsitellä, että liittyykö tähän, koskeeko tätä hankintaa kyllä vai ei ja minkälainen se haitallinen vaikutus tällä tietyllä tunnistetulla riskillä on. Ja mikä voisi olla sitten se positiivinen vaikutus, joka esimerkiksi sitten tämän hankinnan kautta voitaisiin vaatia, että lähdetään toteuttaa. Ja sitten pitää kertoa se toimenpide, sitten asettaa vielä mittari ja sitten sen sopimuskauden aikana palata siihen, että saatiinko tällaista positiivista vaikutusta aikaiseksi vai ei. Ja täällä on tosiaan on ilmastonäkökulma, on kasvihuonekaasupäästöjen vähentämistä, energiatehokkuusnäkökulma, eli energiakulutuksen vähentäminen ja energiatehokkuuden lisääminen, kuten myös sitten haitallisten aineiden käytön vähentäminen, jätteiden määrän vähentäminen, sitten on nämä kiertotalousnäkökulmat, eli uusiutumattomien luonnonvarojen käytön vähentäminen ja näin päin pois. Ja esimerkiksi myös luonnon monimuotoisuuden säilyttäminen, joka sitten esimerkiksi taas tämmöisellä vaikka metsäsertifioinnilla voidaan todentaa. Eli siellä on paljon eri elementtejä, joita sitten voidaan tässä tarkastella. Ja tietysti aina vain muutama näistä asioista osuu luonnollisesti siihen hankintaan, mutta se on tärkeää, että se meidän projektiryhmä, joka sitä hankintaa tekee, niin tämä meidän työkalu niin auttaa heitä miettimään, että miten juuri tässä minun hankinnassa nyt, että mitkä asiat sieltä nousee erityisesti esiin, missä niitä riskejä on, ja sitten niihin osataan niin lähteä hakemaan ratkaisua, jolla parannetaan sitten pikkasen sitä maailmaa. Mutta sitten oikeastaan nyt tämä esteettömyyskin liittyy nyt tähän sosiaaliseen vastuuseen. Tämä on kieltämättä ollut meille ehkä se haastavin elementti näistä vastuullisuuden osa-alueista.
Me tehtiin jo vuonna 2012 tämmöinen riskianalyysi, jossa me lähdettiin tunnistamaan näitä riskihankintoja. Ja sieltähän nousi silloin esiin oikeastaan kaksi ryhmää, eli oli nämä kotimaiset palvelu- tai työintensiiviset hankinnat, esimerkkinä vaikka siivous, ravintolapalvelut, kuljetuspalvelut. No nämä nyt ehkä eniten, ja siivoustoimialahan on ollut hyvin paljon myös mediassa nyt viime kesänä, koska siellä on tätä alipalkkausta ollut ilmiönä Suomessakin paljon. Eli nämä hankinnat, mutta sitten toisaalta havaittiin, että täällä on suuria riskejä näissä esimerkiksi elektroniikkateollisuuden alihankintaketjuissa, jossa sitten meidän se kumppani on usein se kansainvälinen iso yritys, joka sitten taas on omassa alihankintaketjussa niin kuin vastuuttanut niitä asioita edelleen. Niin tämä nähtiin myös todella merkittävänä riskinä. Ja sitten 2017 me ensimmäisen kerran tehtiin tämmöinen Code of Conduct meidän sopimustoimittajille, jossa nyt erityisesti sitten laitetaan vaatimuksia liittyen näihin alihankintaketjuihin. Me tehtiin tämä yhteistyössä Finwatchin kanssa ja se liittyi Hanselin hankintaan tietokoneista. Ja se on hyvin, hyvin yksityiskohtainen. Kun me sitä tehtiin, oltiin aika paljon tiivissä yhteistyössä myös ruotsalaisten kanssa. Siellä on tämmöinen yhteishankintayksikkö kuin SKL Kommentus. Ja tosiaan aika paljon suoraan sanoen kopioitiin Ruotsista, koska he ovat meitä edellä. Ja sinne Code of Conductiin myös tehtiin meille hyvin laajat auditointioikeudet. Ja itse asiassa me ollaan nyt just siinä tilanteessa, että me haluttaisiin toteuttaa ensimmäinen tämmöinen sosiaalisen vastuun auditointi, mutta me ollaan vielä siinä vähän pohdiskeluvaiheessa, kun ei osata päättää, tai ei ole helppoa päättää, että miten me rajataan se auditointi, koska meillä on niin paljon erilaisia toimijoita siellä ja eri tuoteryhmiä ja näin päin pois. Mutta näitä tosiaan, näitä asioita, mitä tässä sosiaalisen vastuun, tai siis me myönnetään näitä sosiaalisen vastuun tunnuksia sitten sille hankinnalle, jos siellä niin kuin toteutuu nämä asiat. Eli jos siellä on esimerkiksi tämä Code of Conduct mukana, tai jos siellä on tätä sosiaalisen työ- ja ihmisoikeuksien noudattamisen edistämistä, ihmisarvoisen työn edistämistä mukana. Sen tunnuksen voi saada myös, jos niillä edistetään hankinnoilla työllistämistä. Ja sitten sen voi esimerkiksi saada myös sillä, että laittaa näitä esteettömyysvaatimuksia sinne. Lakisääteisen saavutettavuuden varmistamisesta sinällään tunnusta ei saa, koska meidän lähtökohta on se, että lakia pitää tietysti aina noudattaa, mutta sitten kun asettaa tälle hankinnalle sellaisia sosiaalisen vastuun vaatimuksia, mitkä menee yli lainsäädännön vaatimusten, niin silloin näitä tämän tunnuksen voi saada. Ja sitten siellä on just näitä reilun kaupan periaatteiden huomioon ottamista ja edistämistä. Eli siellä on paljon tämmöisiä erilaisia asioita, ja se meidän henkilö, kun tekee sitä hankintaa, niin sille tulee tämä checklist sinne näkyviin, jolloin sen pitää tässäkin sitten ottaa huomioon, että onko tämä sellainen hankinta, että tämä asia koskee hankintaa kyllä vai ei, minkälaisia tunnistettuja riskejä on ja miten sitten voidaan saada aikaan sitä positiivista vaikutusta. Me ollaan esimerkiksi nyt esteettömyysasioita laitettu kokous- ja majoituspalveluihin, kun ollaan niitä kilpailutettu, ja mehän tehtiin siinä just yhteistyötä esteettömyyskeskuksen kanssa. Tämä on aina sitten vähän haastavaa, koska meillähän ei ole sitä syväosaamista sitten just esimerkiksi esteettömyyteen, mutta sitten me mielellään tukeudutaan esimerkiksi just kolmannen sektorin toimijoihin, joiden kanssa voidaan yhdessä miettiä niitä vaatimuksia. Ja nämä meidän sopimukset, kun on aika sillä isoja ja usein mielenkiintoisia, niin me ollaan sitten huomattu, että se, mitä me sinne ollaan laitettu vaatimukseksi, niin kyllä niihin vakavasti suhtaudutaan, ja yritykset sitten todellakin niin kuin haluaa lähteä yhdessä edistämään usein näitä asioita. Et hyvin harvoin tulee mitään semmoista vastareaktiota, että tämä nyt ei sovi, vaan mun mielestä hirveän hyvässä hengessä me pystytään näitä asioita yritysten kanssa viemään eteenpäin. Sitten oikeastaan ihan viimeisenä osana tässä on tämä innovatiivinen hankinta, joka meillä sitten on myös
mukana tässä meidän vastuullisuusanalyysissä, mutta tämäkin on aika haastavaa, koska se innovatiivisuus oikeasti edellyttää sitten jotain aivan uudenlaista oivallusta siinä hankinnassa. Poliitikot aika paljon peräänkuuluttaa sitä, että meidän pitäisi keksiä koko ajan näitä innovatiivisia hankintoja, mutta tosiasiassa sitten se on vähän haastavaa. Mutta aina kun vaan mahdollista, niin toki me sitten yritämme parhaamme. Täytyy sanoa, että nyt toistaiseksi tämän uuden prosessin mukaista innovatiivinen hankintamerkkiä me ollaan nyt kertaakaan vielä myönnetty. Sosiaalisen vastuun merkkejä on tullut alle 10, mutta yli 5 nyt. Ja siis me ollaan kaiken kaikkiaan tehty semmoinen parikymmentä näitä hankintoja tämän prosessin mukaan. Ympäristövastuu tulee usein ja taloudellinen vastuu oikeastaan lähestulkoon aina. Se piti vielä mainita, että tosiaan hankintalakihan oikein erikseen mainitsee myös esteettömyyden siellä, että esteettömyys on mahdollista laittaa vertailuperusteeksi, kun tekee hankintaa, ja sitten taas tietyn tyyppisissä sote- ja tämmöisissä erityisissä palveluhankinnoissa, jossa se liittyy siihen hankinnan kohteeseen, niin se on ihan jopa vaatimus, että se pitää olla siellä, että monesti julkisuudessa hankintalakia kritisoidaan, mutta kyllä se hankintalaki hyvä laki on. Sen ideahan on, että julkisia säästää yhteiskunnan varoja ja tehostaa hankintatointa. Ja se mahdollistaa hyvin laajasti vastuullisuuden huomioimin, että enemmänkin sitten se on sitä, että osaako se hankintayksikö taas huomioida näitä asioita riittävän hyvin. Sitten ihan vielä viimeiseksi muutama sana avoimuudesta. Me haluamme toimia tosi avoimesti Hanselissa ja yhtenä tämmöisenä avoimuuden hyvänä palveluna meillä on tämmöinen tutkihankintoja.fi-palvelu, joka on ihan kansalaispalvelu, että jos kiinnostaa nähdä mitä, täällä on erityisesti nyt valtio mukana, että näitä kuntapuolen edustajia on vasta Helsinki ja Vantaa mukana tässä palvelussa. Jos haluaa nähdä, että mitä valtion hankintayksiköt on hankkineet ja mistä yrityksiltä ja millä summilla, niin tuolta palvelusta aika kätevästi sen näkee. Ymmärrettävistä syistä toi turvallisuussektori ei ole siellä mukana. Ja tässä tosiaan tietolähteenä on ihan ostolaskuaineisto. Kiitos. Tässä oli minun osuus ja mielellään sitten vastaan kysymyksiinne. Joo, täältä taas seuraavan Katin esityksen otan esiin, että jos on nyt Kirsille joku nopska kysymys tässä vaiheessa, niin voi sillä aikaa kysästää. No mutta ei kysymyksiä. Toivotan hyvää päivän jatkoa kaikille. Moi moi. Joo, kiitos. Moi. Hei, nyt jos lopuksi vielä jää meillä aikaa, niin näyttää tiukalta aikataulu, mutta lopussa on onneksi vähän pelivaraa. Eli vielä kaksi näitä hyviä kokemuksia esitystä ennen sitten Emilian päätöspuheenvuoroa. Mut hyvä, Kati, ota esitys haltuun. Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Toivottavasti kuuluu, näkyy ja esityskin on tuolla haltuun otettuna. Mä yritän olla suhteellisen nopea, koska huomaan tosiaan, että aikatauluhaasteita on, mutta toivon, että kysymyksiä ja kommentteja tulee sitten esityksen jälkeen siellä lopussa tai sitten mielellään meille voi tänne OP-ryhmään näitä lähettääkin. Olen tosiaan OP-ryhmässä ja vastaan brändistä ja yritysvastuusta. Olen reilun vuoden ajan ollut täällä ja aiemmin toimin Finnairilla ja siellä yritysvastuujohtajana kanssa ja olen näissä esteettömyys-, yhdenvertaisuus- ja saavutettavuuskysymyksissä siellä myös aktiivisesti tehnyt töitä. No, mutta pakko Kati vielä siitä ota hallinta, tai se mulla ainakin näkyy, että mulle olisi itselläni vielä toi esityksen hallinta. Ainakin nyt. Mä äsken sen nappasin siitä. Niin... Aha, no niin. No mutta jos sä saat eteenpäin esitystä. Teillä, nyt on, mulla pitäisi olla, mulla näkyy slaidi 2, mutta onko teillä? Aha, nyt lukee, että esitys ei näy. Mulla lukee, että mulla olisi tämä hallinta. Katsotaan, me ihan nopskasti joku häikkä nyt ilmeisesti
tapahtui. Otetaan uudemman kerran. Joo, mulla tosiaan näkyi toi, että oli mulla edelleen toi. Joo, ensimmäinen sivu näkyi siellä mullakin. Katsotaan vielä tietenkin viime hetken. Hyvin menikin tähän asti. Joo, mä äsken painoin kyllä siitä take controlia. Mä ajattelin ilman muuta, että nyt se minulla joo. on. Hyvä, painetaan uudestaan, jos kun vielä nyt painat uudestaan siitä. Niin. Niin. Tapahtuuko nyt jotain? Mun suuntaan ei, mutta me voidaan toki tähän niin. Eka sivu näkyy vaan, missä lukee sun nimi. Niin näkyykö entäs nyt? Ei, ihan sama näkyy ainakin mulle. No voi itse, koska mulle se antaa painaa siitä napista ja. Ei, joo. Tätä pystyy vaihtamaan käsin näköjään manuaalisesti itse. Täällä näkyy 7 diaa, joita pystyy. Niin joo, sitä, joo, katsojat saattaa, niin. Osalla saattaa olla, hetkinen, onko siellä No jos esitelmöitsijä sanoo, minun joo. Päätään, voin, niin voi joo, ja mä voin tästä kans klikata eteenpäin. Niin, jos tähän niin, jos niin. Johan saat eteenpäin, niin tässä saimme hyvän esimerkin näistä digitaalisuuden haasteista. Kyllä, niin. Just näin. Hyvä. Ei, tämä on pahaakaan tässä valtakunnan tilanteessa. Hyvä, joo, niin, Sati, ole hyvä. No niin, eli tässä on yleisesti OP-ryhmän arvoja ja sitten toisaalta hieman meidän niin sanottua perustehtävää. Ja perustehtävässä jo sanotaan, että me halutaan olla edistämässä suomalaisten hyvinvointia ja kestävää kehitystä ja muuta. Ja sen pohjalle me on kanssa tehty tämä meidän vastuullisuusohjelmamme. Se uudistettiin viime vuonna. Ja tämä tällä hetkellä koskee nyt sitten ensimmäistä kertaa, se hyväksyttiin OP-ryhmän hallintoneuvostossa ja koskee myös osuuspankkeja. Osuuspankithan ovat itsenäisiä. Pankkeja on noin 150, vähän vajaa, ja konttoreita semmoinen reilu 300. Ja heillä on ollut aiemmin niin kuin tavallaan omia vastuullisuusohjelmia, mutta nyt tehtiin tämmöinen ryhmätasoinen ohjelma viime suurin piirtein vuosi sitten. Ja nyt sitten meillä on yhteiset tavoitteet ja yhteiset pelisäännöt. Toki niin, että pankit voi sitten siellä paikallisesti myös vähän tehdä omia mittareita ja muotoilla sitä omakseen. Mutta me on nähty ennen kaikkea tosi tärkeänä, niin kuin jo edellä olevat puhujat on sanonut, että tätä tehdään yhdessä meidän eri sidosryhmien kanssa. On ne sitten organisaatioita, muita yrityksiä, meidän asiakkaita ja ennen kaikkea myös oma henkilöstö on osallistettu tähän vastuullisuusohjelman tekemiseen. Ja ollaan pyritty tunnistamaan niin kuin nykyajan haasteita ja toisaalta sitten luotaamaan sitä OP-ryhmän ominta olemusta, ja meillähän on arvoissa jo korostuu ihmisläheisyys, vastuullisuus ja yhdessä menestyminen, että siellä ne ihmisasiat ovat hyvinkin tärkeinä, että kun tässä edelliset puhujat sanoivat, että usein on alkanut siitä ympäristövastuusta, ja niin tuossa minun edellisessäkin työpaikassa, että se on ehkä se perinteisempi tapa, että siitä on sitten siirrytty enemmän sosiaaliseen vastuuseen ja eteenpäin, niin meillä ehkä OP-ryhmässä on ollut vähän toisinpäin, että se on ollut se sosiaalinen vastuu, joka on ollut siellä keskiössä ja toki on edelleenkin, mutta nyt on tullut nämä ympäristökysymykset siihen rinnalle. Ja tässä on nyt tämä päivitetty vastuullisuusohjelma. Siellä on 4 pääteemaa. Vahvistamme suomalaisten taloustaitoja, edistämme kestävää taloutta, tuemme paikallista elinvoimaa ja yhteisöllisyyttä ja käytämme tietopääomaamme vastuullisesti. Näitä aika pitkään hinkattiin näitä niin kuin ylätason otsikoita, mutta niiden alle sitten sisältyy paljon sitä varsinaista tekemistä, ja niin kuin näkyy, niin tässä on myös noin YK:n kestävän kehityksen periaatteet linkattu niihin, ja niidenkin pallukoiden määrästä jo voi arvata, että näissä alakohdissa aika paljon eri osioita on. Voidaan mennä vielä seuraavaan diaan, niin mä nostin täältä nyt nämä 2, jotka minusta tähän meidän teemaan parhaiten sopii. Noista muista on tietoa meidän nettisivuilla, ja mielelläni toki niistäkin kerron sitten myöhemmin, mutta nyt halusin korostaa nimenomaan tätä yhdenvertaisuutta ja esteettömyyttä, saavutettavuutta ja miten ne linkkautuu tähän ohjelmaan. Eli ensinnäkin meillä on tarkoitus täällä sisäisesti lisätä henkilöstön monimuotoisuutta ja se, että me huomioidaan yhdenvertaisuus täällä kaikessa meidän toiminnassa.
Ja tämä tarkoittaa nyt sitten, kun se on paikallista elinvoimaa ja yhteisöllisyyttä tämä otsikko, niin että myös siellä pankeissa ja alueilla mietittäisiin, että miten siellä voidaan edistää niin sen meidän oman toiminnan kautta, mutta myös siinä yhteisöissä yhdenvertaisuutta ja yhteisöllisyyttä. Ja monimuotoisuuden lisääminen, me ollaan perinteisesti Suomessa monimuotoisesti paikalla, ollaan Hangosta Utsjoelle asti, konttoreita on ympäri maata, mutta kyllä meillä on kanssa haasteita tämän monimuotoisuuden takia, tai monimuotoisuuden kanssa ja tekemiseen yritetään löytää sitten myös osaajia. Ja tästä onkin Invalidiliiton kanssa on ollut keskustelua tästä, että voidaanko me tehdä ohjelmia tänne meidän oman monimuotoisuuden lisäämiseksi. Ja joissain pankkikonttoreissa saattaa olla esimerkiksi haasteita sinne, että liikuntarajoitteisilla olisi hankalampaa siellä työskennellä. Meillä tietysti täällä Vallilassa, missä on uudet hienot tilat, niin täällä monimuotoisuus ja liikuntarajoitteisten esimerkiksi työnteko mahdollistuu aika hyvin, mutta silti tuli esille ja siitä saatiinkin Invalidiliitolta just tietoa silloin, että on oltu kyselyissä ja on ihmetelty, että onko mahdollista OP-ryhmään esimerkiksi tulla liikuntarajoitteisena töihin, kun meillä on aina tämmöisiä kiitorata-treini-ohjelmia ja siihen on pyritty löytää entistä enemmän ratkaisuja, että näin tapahtuu ja myös viestimään siitä. On tärkeää minusta, että me tuodaan tätä viestiä, että vaikka kaikki ei välttämättä vielä 100-prosenttisesti toimikaan, niin että me tiedostetaan ne haasteet, pyritään niitä ratkaisemaan ja oikeasti osallistamaan ihmisiä tähän yhteiseen päätöksentekoon. Ja sitten meidän tavoitteena tässä on todellakin se, että henkilöstö ja muut sidosryhmät arvottavat OPen yhdenvertaiseksi ja monimuotoiseksi toimijaksi. Meillä on ihan ollut monimuotoisuuden kanssa ehkä haasteita myös tuossa kielipolitiikassa verrattuna vaikka muihin finanssialan toimijoihin. Me ollaan hyvin suomenkielisiä oltu ja ruotsinkieltä toki siinä sivussa, mutta se esimerkiksi, että me saatais maahanmuuttajista tai muista meille tänne työkavereita, niin meillä on tämän kielen kanssa tekemistä ja niinpä me on otettukin nyt ohjeistukseksi, että esimerkiksi englannin kieltä lisätään. Ja toki sitten ihan asiakkaiden asioinnin kannalta. Meillä on hyvin monimuotoinen, varsinkin täällä pääkaupunkiseudulla, mutta niin muuallakin tämä meidän asiakaskunta. Meidän pitää huomioida kieliasiat ja muut saavutettavuusasiat täällä ihan fyysisesti pankin konttoreissa ja toisaalta sitten digitaalisesti verkossa. Sitten voidaan ottaa se seuraava dia. Ja tämä otsikko nyt ylätasolla on tietysti ehkä vähän harhaanjohtava siinä tähän aiheeseen liittyen. Sanomme tässä, että käytämme tietopääomaamme vastuullisesti. Mutta se on todella tärkeä asia. Meillä on äärimmäisen paljon tietoa meidän asiakkaistamme. Meillä on viranomaisvaatimuksia hankkia sitä tietoa ja hyödyntää sitä vastuullisesti, mutta se on myös meidän tärkein pääoma. Jotta me osataan parhaiten suunnitella palveluja meidän asiakkaille, niin meillä täytyy olla heistä tietynlaista tietoa. Ja tässä on esimerkiksi ollut haasteita siitä, kun me saatetaan välillä joutua kysymään semmoisia kysymyksiä, jotka joissain tapauksissa voi herättää kysymyksiä, että syrjitäänkö näiden perusteella tai muuta. Meidän pitää pystyä entistä paremmin avaamaan sitä, että miksi me näitä asioita kysytään, mikä on lainsäädännön velvoite kysyä niitä asioita, mutta mikä on myös sen oman toimintamme ja asiakaspalvelun parantamiseksi välttämätöntä, jotta me erilaisia tietoja asiakkaista saadaan ja kysytään. Mut me ollaan myös ensimmäinen yritys Suomessa, joka on tehnyt tekoälyn eettiset periaatteet. Ja toisaalta me julkaistaan myös tietotilinpäätöstä, mistä me pyritään entistä paremmin avaamaan sitä, että miten me vastuullisesti, eettisesti käytetään tietoa asiakaspalvelun parantamiseksi ja meidän oman toimintamme tehostamiseksi. Mutta myös sitten tämä saavutettavuus on aiheuttanut meille nyt haasteita. Ja siitähän nyt ensimmäiset rajat tulivatkin tuossa itse asiassa 23. päivä täyteen ja meillä on täällä järjetön määrä kaikkia erilaisia järjestelmiä, osa hyvin vanhojakin ja meillä on ollut haasteita saada niitä määräaikaan mennessä saavutettaviksi. Meillä on aika paljon tiimejä tässä sitä asiaa työstämässä, mutta siitä huolimatta voidaan ihan rehdisti myöntää, että kaikki palvelut eivät ole vielä siinä tilassa, kun niiden tulisi olla. Ja mennään vaikka eteenpäin seuraavaan diaan. Ja me on kuitenkin asetettu
tavoitteeksi, että me oltaisiin inhimillisesti digitaalisia. Eli ei niin, että ne palvelut on vaan täyttävät just sen lain kirjaimen ja sen saavutettavuuden vaatimukset. Se toki täytyy olla siellä pohjalla, mutta sen lisäksi me halutaan, että ne on käytettäviä, ne on käyttökokemukseltaan mukavia ja mahdollisimman tehokkaita. Ja halutaan tuoda sitä inhimillisyyttä myös niissä digitaalisissa palveluissa esille. Eli ei pelkästään siellä pankkiverkostossa fyysisesti asioitaessa, mutta että saataisiin sitä inhimillisyyttä sinne digipalveluihin myöskin. Ja meillä on ollut jo aika pitkä historia tässä, että meillä on ollut OP-FIN tekstiversio on ollut näkövammaisille verkkopankkipalveluita tarjoamalla jo 2000-luvun alussa. OP Saavutettava sivusto lanseerattiin 2018, että sillä edistetään kaikkien asiakasryhmien yhdenvertaista pankkiasiointia. Mutta niin kuin näissä alkupuheenvuoroissa kävi esille, niin se ei ole riittävää, eikä se ole meistäkään riittävää, että on joku oma sivusto, vaan meidän pitää lähteä siitä Design for All-ajattelusta, eli jo siinä vaiheessa, kun niitä palveluja suunnitellaan, niitä uusia tuotteita suunnitellaan, niin me siinä otetaan nämä saavutettavuusasiat huomioon. Ei niin, että me tehdään kahta erillistä palvelua, vaan että se on se yksi yhtenäinen palvelu. Mutta toistaiseksi meillä on vielä tuossa OP-saavutettava sivustolla osa meidän palveluista, ja sitä pyritään nyt toki tässä niin kuin rinnalla kehittämään niin, että ennen kuin me saadaan sitten kaikki palvelut saavutettavaksi täällä ihan OP-FI-sivustolla, niin sieltä kautta pystytään finanssi- ja pankkiasioita hoitamaan. Ja me ollaan kehitetty näitä palveluja yhdessä erityisryhmiä edustavien järjestöjen kanssa, ja me halutaan tätä vuoropuhelua käydä, ja me halutaan kuulla, että mitä parannettavaa meidän palvelussa on, ihan niin kuin muussakin asiakaspalvelussa. Eli halutaan kaikilta palautetta niin, että me ei lähdetä vaan lain kirjainta täyttämään ja tekemään ratkaisuja, jotka ei sitten ehkä kuitenkaan, vaikka olisivatkin lain mukaan saavutettavia, mutta ne on käytettävyydeltä huonoa. Että tämä on asia, mitä minä ainakin olen pyrkinyt täällä tuomaan, että ollaan oikeasti käyty sitä keskustelua, että luodaan sellaisia palveluita, jotka oikeasti ovat mukavia, helppoja, helppokäyttöisiä. Ja meidän digitaalisia palveluja toki auditoidaan koko ajan ulkopuolisten asiantuntijoiden toimesta tästä saavutettavuusnäkökulmasta, ihan niin kuin muussakin asiakaspalvelukäytettävyydessä. Ja tämän pohjalta toki tehdään niitä parannuksia jatkuvasti. Eli se, että jos joku palvelu nyt saadaan saavutettavaksi, niin se ei tarkoita sitä, että tähän jäädään, vaan sitä pyritään jatkossa parantamaan myöskin. Mutta sitten otetaan vielä viimeinen dia. Ja miten me tätä osaamista täällä OP-ryhmässä ollaan kehitetty? Että tässä meillä on itse asiassa aika paljonkin tekemistä. Me on pidetty erilaisia työpajoja täällä ympäri taloa ja virtuaalisesti myöskin nyt korona-aikana. Ja pyritty tuomaan tätä tietoisuutta lisäämään. Ja mä kirjoitinkin tuonne heti samaan aikaan, kun mulla oli tuossa meidän saavutettava Core-team. Meillä on semmoinen ryhmä tuolla Teamsissa, niin kirjoitin sinne heti tuon Johannan esimerkki, missä nostettiin kättä tai laskettiin kättä sitä mukaan, kun kuului johonkin ryhmään tai ei kuulunut. Ja mä sanoin, että tämä on yksi esimerkki, joka nostetaan esille kyllä. Että tätä kautta ihan oikeasti avartaa meidän ajattelua siitä, että mitä kaikkea tähän kuuluu, tähän yhdenvertaisuuteen ja minkälaisia ryhmiä. Mä ainakin itse olen ollut lasten kanssa liikkeellä, tiedän, että silloin on vähän hankalampi liikkua välillä tai busseihin ja muihin liikkuminen on ihan erilaista kuin se, että yksin köpötän. Tai sitten minulla on silmälasit ja niiden kanssa kuuluin kanssa heti siihen ensimmäiseen ryhmään, joka kätensä laski, että kyllä meitä on moneksi ja meidän asiakkaista tosi moni on iäkkäitä ihmisiä, heillä on sekä näön että kuulon kanssa ja liikkumisen kanssa saattaa olla haasteita, niin meidän pitää niin kuin huomioida nämä ryhmät meidän toiminnassamme erityisesti. Ja näinpä sitten tosiaan saavutettavuus on vaikuttanut laajasti Open digitaalisten palveluiden kehitystyöhön. Se koskee 50 tiimiä, että meillä on tämmöinen ketterä organisaatio, ei olla enää niin kuin perinteisesti organisoiduttu, vaan meillä on tämmöinen ketterä, OP-ketterä, ja siellä ollaan tiimeissä ja heimoissa. Niin 50 tiimiä eri heimoissa ja kaikkia liiketoimintasegmentejä, eli kuuluu OP-koti,
SOP, pankkipalvelut, yrityspankin puoli, vakuutuspalvelut ja sitten meillä on vielä tuo Pohjola-sairaala. Eli kaikilla liiketoiminta-alueilla täytyy tämän eteen tehdä työtä. Ja se vaikuttaa satoihin sovelluksiin, verkko- ja mobiilipalveluissa sekä tuhansiin sisältösivuihin ja asiakirjoihin. Ja tämä on ollut iso juttu. Me on jouduttu käymään kaikki asiakirjat läpi, jotta niistä on tehty saavutettavia ja vielä on työtä tekemättä. Ja samalla yritetään tehdä niistä toinen osuus tuossa vastuullisuusohjelmassa, että me tehdään niistä oikeasti ymmärrettäviä, että kun mulla itsellänikin, kun mä alalla aloitin, niin mua ainakin ihmetytti, siellä oli aina jotain pienellä präntättyä ja mua hermostutti itteeni, että mitä kaikkea tässä nyt pitää osata ja lukea, niin että me oikeasti tehdään niistä ymmärrettäviä myös sitä kautta, että me selitetään, että miksi nämä asiat on kysytty, miksi tämmöiseen kysymykseen pitää vastata, mitä tämä tarkoittaa ihan niin kuin selkokielellä eikä pelkästään finanssikielellä, että paljonhan siinä on lakisääteistä tekstiä, mitä täytyy olla, mutta ne yritetään saada mahdollisimman selkeäksi. Ja tämä on muuttanut meillä selvästi tapaa ajatella ja tehdä verkko- ja mobiilipalveluita. Ja uudenlaista osaamista on tarvittu ja sitä on palkattu. Ja siihen myös näitä niin kuin asiantuntijoita huudellaan kyllä jatkuvasti, että kokemusasiantuntijoista on pulaa ja heille olisi käyttöä kyllä täällä meillä myöskin. Ja sitten meillä on tämmöisiä vapaaehtoisia kiltoja, eli ei ole virallinen työryhmä, mutta tämmöinen työtä tukeva kilta. Ja saavutettavuuskiltaan kuuluu nyt jo yli 500 OP-asiantuntijaa, jotka esimerkiksi suunnittelee sisältöjä meidän palveluihin tai käyttöliittymiä, kehittää tai testaa. Ja tämä on todellakin niin kuin vapaaehtoista toimintaa ja se on selvästi nyt nostanut kiinnostusta tai tullut kiinnostavammaksi, eli sinne on tullut jo yli 500 asiantuntijaa nyt mukaan siihen kiltatoimintaan. Ja meillä on meidän intranetissä on saavutettavuus OP:lla erityiset sivut, meillä on Teams-ryhmiä ja kaikille avointa keskustelukanavia löytyy myös tuolla Jammerissa. Ja nyt just tämän ensimmäisen aikarajan, eli 23.9. jälkeen keskustelu on vaan siellä kiihtynyt, me jaetaan koko ajan tietoa ja parhaita käytäntöjä. Ja tosiaan toivotaan, että myös meidän asiakkaat ja muut sidosryhmät meitä tässä kirittää, kertoo, että missä on parannettavaa ja tuo hyviä esimerkkejä esille. Tämä on mun mielestä vastuullisuus yleensäkin sellainen asia, että minusta ei pidä kilpailla toistemme kanssa tai vertailla siihen, että mitä naapuripankissa tehdään, vaan oikeasti kiritetään ennemminkin toisia, opitaan toisiltamme ja tuodaan parhaita käytänteitä. Että koskee ihan koko vastuullisuusohjelmaa, että on se sitten kyse ympäristöä tukevista tuotteista tai sitten tästä saavutettavuudesta. Ja sillä me päästään parhaimpiin tuloksiin. Ja toisaalta tosiaan yksi iso harppaus meillä on myös tämä niin kuin oman henkilöstön osaamisen ja monimuotoisuuden kehittäminen. Ja siihen kanssa jatkossa ensi vuodelle jo on tehty huimia suunnitelmia ja toivottavasti päästään siinä koronasta huolimatta reippaasti eteenpäin. Mutta joo, tässä oli mun esitys. Mä jään linjoille, että jos jotain kysyttävää on nyt tai jatkossa, niin mielelläni vastaan. Kiitoksia. Hei, kiitos Katja. Loistavaa. Tuolla oli keskustelukentässä, nyt mun ääni kertaa jostain, mutta keskustelukentässä oli muutamia kysymyksiä, että jos haluat sieltä kurkkia ne, niin mä päivän. Nyt pahasti, eikä kuulu olla pätkiä Johannan ääni. Joo, se jostain nyt kiersi. Kuuluuko nyt paremmin? Nyt ainakin mulle itselleni kuuluu paremmin. Joo, mutta tosiaan siellä oli keskustelukentässä joitain kysymyksiä Katin tähän esitykseen liittyen, niin jos haluat sieltä niitä kurkkia ja vastailla saman tien, niin voit tuossa Päivin esityksen vielä avaa. Ja Emilia, jos maltat siellä vielä hetken odotella, niin katsotaan toi Päivin show tässä välissä ja sitten pääset Emilia sieltä ääneen. Mutta joo, tässä oli kysytty noista pankkien supistuneista aukioloajoista ja se on sellainen asia, jonka jokainen niin kuin pankki itsenäisesti tekee sen suhteen päätöksiä. Toki meillä oli yhteisiäkin linjauksia sen suhteen, että pyritään suojelemaan sekä omia työntekijöitä että asiakkaita ja sen takia niitä oli rajoitettu, mutta niitä tarkastellaan nyt koko ajan kriittisesti, että miten voidaan pitää pankkeja auki, mikä on vastuullista myös niin terveyden näkökulmasta ja näin, mutta siellä on niin kuin jokainen pankki sen oman tilanteensa ja oman
oman henkilöstönsä ja asiakaskuntansa huomioiden on tehnyt niitä päätöksiä, että pyritään toki siihen, että huomioidaan. Siellä oli myös erityisryhmille varattu useissa pankeissa eri aikoja, jolloin tulla asioimaan, mutta ymmärrän, että tässä on ollut haasteita kyllä ja seurataan sitä tilannetta jatkuvasti, että hyvä kun nostitte esiin, niin vien viestiä myös eteenpäin sen suhteen. Mutta nyt mä voin noihin muihin vastailla, vaikka tässä sitten kirjoitella toi vastauksia sillä välin, kun seuraava esiintyjä pääsee vauhtiin. Joo, hienoa. Ja siellä oli Samilla kysymys käsipystyssä, niin jos pystytkö Sami kirjoittamaan tuohon viestikenttään, niin jos vaikka katisit siihen, jos se siihen Katin esitykseen liittyy, niin saat vastauksen sitten nopeille. Joo, mennään. Voi lopussakin vastata, mutta niitä voisit, jos sinne jää meille hetki aikaa, katsotaan jääkö. Joo, hyvä. Mutta hei, Päivi Litmanen-Peitsalla seuraavana vuorossa, ja sä voit Päivi koittaa sitä, saatko tuosta otettua esityksen haltuun vai kliksutaanko sullekin esit. No nyt näytti onnistuvan, hyvä, hienoa. Ja voit avata kuvan ja mikin, niin päästään haltuun. Hyvä. Kiitoksia vuorosta ja osuuspankille vain sen verran tässä, että mä heitin tuonne muutaman asian ja tässä esittelystä ehkä ymmärtyy, miksi heitin. Olen Päivi Litmanen-Peitsala, mun toimipaikka on Helsingin kaupunginkirjasto, mutta siellä sellainen yksikkö kuin valtakunnalliset kehittämispalvelut ja siellä vielä sellainen hanke kuin yleisten kirjastojen digihanke, joka on ollut nyt päällä 19 syksystä. Ja sen hankkeen tarkoituksena on ensinnäkin saada meidän oma väki osaamaan digipalveluja paremmin, mutta myöskin oma väki osaamaan sitä, että miten muodostetaan verkostoja, joiden avulla digiasiointia voidaan auttaa kirjaston tiloissa yhdessä muiden kanssa, koska kirjastolaiset ei ihan kaikkeen pysty. Ja siksi laitoin tuosta, että miten OP:n vahvan tunnistautumisen takana olevien palveluiden auttaminen onnistuisi koko maassa. Voimme keskustella siitä sitten erikseen. Mistä kulmasta tulen? Tuossa on laki yleisistä kirjastoista, toinen pykälä. Jos katsotte, että tämä on se, mihin kirjastotoiminnalla, yleisten kirjastojen toiminnalla pyritään, niin siellä ei lue, että pyritään lainaamaan kirjoja, vaan siellä todellakin on suuria tavoitteita yhteiskunnallisesti, minkälaista palvelua meillä pitäisi olla jokaisessa kunnassa. Kirjasto on aina kunnan kirjasto. Sitä säätelee laki yleisistä kirjastoista, mutta sen toiminnan resurssointia ja sen fyysistä sekä digitaalista ympäristöä säätelee erittäin paljon se, minkälainen kunta on taustalla, mitä on saavutettavissa niillä rahoilla, mitä kunnassa löytyy. Me täytyy muistaa semmoinen asia, kun me puhutaan suomalaisista kunnista, että jos me laitetaan vastakkain palvelun kannalta se, että meillä on esimerkiksi Helsinki, jossa on muutama sata ihmistä kirjastossa töissä, niin laitetaan jonkun kunnan kanssa, missä on yksi henkilö hoitamassa kahta kirjastotoimipistettä, niin me ollaan ihan hirmuisen erilaisissa tilanteissa. Ja tämä esteettömyys ja saavutettavuus on sisäänrakennettuna siihen kirjaston perusajatukseen. Meidän lähtökohta on se, että me ollaan avoimia kaikille, sekä fyysisessä tilassa että digitaalisessa maailmassa, että niissä toiminnoissa, jotka me viedään esimerkiksi fyysisestä tilasta ulos. Ja kun meillä on tämänkin verran laajat nämä tavoitteet, niin voisi sanoa melkein, että me ollaan matalan kynnyksen palvelu kaikille ja kaikesta. Koska tuolla on tämmöiset asiat kuin sivistyksen ja kulttuurin mahdollistaminen, tiedon saatavuutta ja käyttöä koskevat asiat. Sen lisäksi meidän pitäisi olla tekemisissä elinikäisen oppimisen kanssa. Meidän pitäisi pystyä tukemaan aktiivista kansalaisuutta. Niin nämä suuret tavoitteet asettaa meidät semmoiseen kohtaan, että itse asiassa me ei voida niin kuin olla huomioimatta näitä saavutettavuuteen ja esteettömyyteen liittyviä asioita. Ja voisin sanoa, että nyt kun olen itse alalla pitkään ollut ja markkinointipuolelta tulin, niin harvoin olen tavannut sellaista angstia, kun on kirjastohenkilöstöllä siitä, että pystytäänkö ja miten pystytään, kuinka taataan. Tämä on ehkä se lähtökohta, minkä takia kirjastoilla
on ollut jopa kansainvälisesti jo vuodesta 2005 olemassa työkalupakki esteettömästä kirjastosta. Mä otin ton linkin tuohon ja täällä on yleensäkin linkkejä. Mä en lähde aukomaan niitä, koska saatte diat, niin voitte katsoa sieltä. Niin ton esteettömän kirjaston työkalupakki johtuen ajankohdasta 2005, niin käsittelee erittäin paljon sitä, että minkälainen kirjaston tilan pitäisi olla, minkälaisia apuvälineitä pitäisi olla saatavilla, millä tavalla suhtaudutaan yleensä siihen toimintaan, miten me pystyttäisiin takaamaan kaikille. Ja toi IFLA on siis International Federation of Library Associations, kansainvälinen järjestö, me puhutaan, että se on kirjastoalan YK, niin ton työkalupakin avulla pystyy miltei kuka tahansa, joka tarjoaa palvelutilaa ja palvelua ja henkilökohtaista palvelua, niin miettimään, toteutuuko meillä ne kaikki asiat, mitä siellä on lueteltu. Sen on suomeksi julkaissut opetus- ja kulttuuriministeriö, siitä tehtiin käännös silloin aikoinaan. Yleisten kirjastojen saavutettavuussuositus on tuossa 2017 oleva asiakirja, löytyy Kuntaliiton sivulta sekä fyysisenä että digitaalisena versiona. Se on isossa yhteistyössä, jossa muun muassa on ollut mukana Seliakirjasto, meidän monikielinen kirjasto, viittomakielinen kirjasto, saamelaiskirjasto. Nämä on kaikki tämmöisiä erityistehtäviä, mitkä yleisen kirjaston lisäksi on olemassa. Niin heidän kanssaan käytynä läpi asioita, mutta kun Seliakirjastolta kyselin, niin vastasivat, että tämä saavutettavuussuosituksen mukaanotto tuossa asiakirjassa ei ole sillä määrällä, mitä pitäisi olla. Mutta me joka tapauksessa pyritään lähtemään siitä, että se ajatus, mitä on saavutettavuussuosituksessa ja se eetos, niin se koskee sitä kaikkea, mitä kirjastossa tapahtuu. No nyt ajankohtaista tietysti on digipalvelulain mukainen saavutettavuus verkossa. Meillä oli juuri viime viikolla koko päivän seminaari digitaalinen saavutettavuus. Olen laittanut tuohon linkin mukaan, koska siitä on tallenteet kaikki meidän kirjasto TV ja radiokanavalla kirjastokaista.fi. Siellä on koulutuskanavalla erittäin paljon materiaalia, jolla pyritään siihen, että meidän oma väki tuntisi asiat ja saisi myös apua. Koulutuksia järjestetään useita per päivä, koska meillä tämä rakenne menee niin, että meillä on olemassa valtakunnalliset kehittämistehtävät ja sen lisäksi meillä on 9 aluetta, jotka hoitavat alueellista kehittämistehtävää ja heidän pääasiansa on täydennys kouluttaa kirjastoväkeä. Mutta sarkaa riittää sikäli, että yleisissä kirjastoissa yksinään on 4000 henkeä töissä ja hyvin harva heistä on rakennusalan insinööri. Me ollaan tiloissa kiinni aina kunnan tavassa tehdä asioita. Me ei tehdä itse tilauksia, ei edes useimmiten ICT-välineistä, vaan nekin menee kuntien kilpailutusten kautta, ne menee sen budjetin kautta, mikä meille on myönnetty. Ja se, minkälaista tukea me tarvitaan asiakkailta suhteessa omaan kuntaan, niin me taatusti tarvitaan, koska sen asiakaskokemuksen vieminen siihen kunnan organisaatioon sellaisena, että hei, tällaisia asioita meidän asiakkaat huomaavat ja jollei me korjata näitä asioita, niin me ei todellakaan toteuteta sitä yleisen kirjastolain pykäliä, millä pyritään siihen, että meidän kaikki pystyy osallistumaan. Eli pyytäisinkin, että olette mukana siinä toiminnassa. Tiloja meillä on sen verran, että Suomessa on, ja nyt puhutaan Manner-Suomesta, niin 853 pää- tai sivukirjastoa ja kirjastoautoa. Eli se massa, mikä siellä on olemassa, on todella suuri. Meillä on kirjastotiloja 500 000 neliömetrin verran. Ja suuri osa niistä on rakennettu erityisesti 70-80-luvulla, jolloin ne kulmat, miten ajateltiin, että minkälainen on saavutettava paikka tai minkälainen yleensä on kirjasto, niin se oli hyvin erilainen se näkökulma. Silloin katsottiin ja vieläkin katsottiin, kun esimerkiksi Kaarinan kirjastoa laitettiin tuossa muutama vuosi sitten pystyyn, niin insinöörit kävin mittaamassa hyllymetrimäärät ja sanoi, että noin monta neliötä saatte, että kyllähän ne hyllyt sinne mahtuu. Mut
koska me ei pelkästään hoideta kirjoja hyllyssä, vaan me hoidetaan erilaisia tapahtumia, koulutuksia, muuta tämän tyyppisiä, niin me ei voida arvioida meidän kirjastotilaa sillä lailla, että mahtuvatko kirjat, vaan meidän pitää miettiä, että mahtuuko toiminta, mahtuvatko meidän asiakkaat. Ja sen suhteen, mikäli havaitsette ongelmia, niin edelleen raportoikaa ehdottomasti. No, tämä tilakysymys on yksi. Toinen kysymys on tietysti se, että mitä enenevämmässä määrin tällä hetkellä kirjastoon liittyvät sisältöpalvelut onkin verkkopalveluja. Meillä ei ole keskitettyä verkkopalvelujen tuotantoa muuta kuin, että me tehdään kirjastot fi-sivuston kautta palveluja, jotka on koko Suomelle, mutta yleensä aina kirjaston verkkotilat muodostaa se paikallinen kirjastokimppa. Nyt kun me ollaan pääkaupunkiseudulla, niin voidaan sanoa, että esimerkiksi Helmet on 4 kunnan yhteinen, tai Outikirjastot, joka on tuolla Oulussa, Pohjois-Suomessa ja Pohjois-Pohjanmaalla on yksi, tai Eeposkirjastot on 21 kunnan yhteinen verkkotila, niin näiden hallinta ja muokkaaminen saavutettavaksi ja kognitiivisesti saavutettavaksi on aika iso asia. Tämä ymmärrettävyys, palvelujen käytön tapa, kaikki tämä, niin se on standardoimatta tällä alalla. Tietysti siellä on hirvittävän paljon samoja palveluita tarjolla, mutta monissa pienissä kunnissa kirjastojen verkkosivut ovat yhtä kuin kunnan sivulla olevat tiedot. Ja silloin me palataan taas sinne takaisin siihen emokuntaan, että millä tavalla se kunta huomioi siitä kiinni. No sitten meillä on semmoinen, että meidän verkossa olevat palvelut, esimerkiksi e-kirjat, niin eivät ole meidän itse ylläpitämien palveluiden piirissä, vaan ne ovat palvelutarjoajien, esimerkiksi Ellipsin tai Overdriven, joka on ulkomainen, tai e-pressin, joka on lehtipalvelu, niin niitä ylläpitää aivan muut. Ja nyt tällä kertaa niin tämä laki digitaalisesta palvelusta niin ei saavutettavuuden osalta vielä koske tätä määrää, vaan se esteettömyysdirektiivin mahdollinen implementointi meille niin tuo vasta mukaan sen, että myös ne niin kuin meidän palveluissa tarjolla olevat aineistot täyttäisivät saavutettavuusvaatimukset. Ja pienen tämmöisen mutkan matkaan tuo tietysti vielä se, että meidän palveluita käytetään yleensä asiakkaiden omilta laitteilta. Kun mä oon digihankkeessa töissä, niin yksi iso osa on se, että me saadaan rohkaistettua meidän oma väki tutustumaan erilaisiin tekniikoihin, erilaisiin matkapuhelimiin, erilaisiin käyttöjärjestelmiin ja ymmärtämään, että ei millään voi tietää, miten juuri tässä laitteessa joku tietty palvelu toimii. Ja tämä on osa sitä verkostotyötä, että meidän täytyisi saada ehdottomasti henkilöitä mukaan kirjastoihin auttamaan sekä sitä kirjastohenkilöstöä että asiakkaita. Ja tässä tapauksessa, jos me puhutaan näistä erityisryhmistä siinä mielessä, että millä tavalla joku puheentunnistusohjelma toimii, millä tavalla toimii erilaiset helppokäyttötoiminnot, niin voisin melkein sanoa, että tervetuloa tekemään töitä oman kirjaston kanssa, auttamaan heitä ymmärtämään, mitä apuvälineitä on olemassa ja mitä ei. Ja sitten mä itse sijaitsen siinä yksikössä, joka ylläpitää kirjastot.fi:tä. Meillä on ammattikalenteri, postitukset eli uutiskirja meidän omalle alalle, niin otamme erittäin mielellään aineistoa vastaan, joka auttaa meidän omaa väkeä auttamaan muita. Eli me ollaan ihan avoin, tuolla on mukana toi kirjastot.fi kautta saavutettavuussivu, niin sinne kootaan aineistoa, jonka avulla voidaan sanoa, että käypäs katsomassa tuolta, siellä on tohon ja tohon asiaan neuvoa, niin mulle vaan sitten tavaraa. Mun sähköpostiosoite löytyy tuolta, ja me mielellään julkaistaan uutisia, tiedotteita ja esimerkiksi tietoa koulutuksista, joita järjestätte. Meillä on olemassa koulutuskalenteri, joka lähettää myöskin sen tilanneille suoraan sähköpostiin, että milloin koulutus on, ja sen pystyy näkemään kirjastot.fi-sivustolla on semmoinen, kun kirjastoalan koulutuskalenteri, niin myös kalenterinäkymässä, niin
otan mielellään vastaan koulutusilmoituksia. Toivon, että avaatte linkkejä ja katsotte sieltä, että miten kirjastoalalla on suhtauduttu, että mä en tässä mitään www-sivu-sembaloa viitsinyt lähteä tekemään, mutta kysykää vastaan mieluusti. Kiitos. Kiitos Päivi. Ja nämä tosiaan kaikki esitykset, paitsi tämä tallenne jaetaan, niin myös nämä esitykset tulee ihan sitten tiedostoina, että sitten pääsee helposti noihin linkkeihin sitten käsiksi. Hyvä. Availen täältä. Hei Sami, sulla on ollut pitkään käsi pysty. Saitko Katilta jo vastauksia vai oliko sulla vielä kysyttävää tai Päivin esitykseen? Niin kysy tai joku muu, jos haluaa tässä mä Emilian esityksen avaan vaan tänne. Sain jo vastauksen, kiitos. Loppu. Okei, hieno homma. Joo. Tai jos siinä oli jollain muulla vielä käsi. Satu, onko sulla ajankohtainen käsi vai vanha käsi siellä on pystyssä, niin päästetään sitten Emilia vauhtiin, niin Emiliakin vielä tämän päivän aikana ehtii käydä oman. Mä kysyin jo, mutta mikki on sulkeutunut, joten Johanna, mä kysyin semmoista, että kun tämä nauhoitetaan eli striimataan, niin voiko näihin palata myöhemmin, jos työn puolesta joutuu pätkän käymään pois jossakin, että katsoisi sitten myöhemmin, vai onko se vaan teidän käyttöä varten? Ei siis ihan, joo, tää lähetetään linkki tähän tallenteeseen ihan kaikille teille, jotka olette jättänyt sähköpostiin sitten meille tietoon ilmoittautumisen yhteydessä. Kiitos, se auttaa myöhempää käyttöä varten. Jäi mikki päälle, mykisi. Noniin, joo, eipä mitään, hyvä. Emilia, siellä oot odotellut pitkään nyt linjoilla, niin nappaa sieltä esitys haltuun ja mennään sitten viimeiseen osuuteen. No niin, eli tervehdys kaikille täältä Pirkanmaalta ja hyvää iltapäivää kaikille osallistujille omasta puolestani. Ja mun puheenvuorossa tänään keskitytään siihen, miten palveluasenteella saadaan entistäkin parempi asiakaskokemus. Ja avaan teille tuonempana vähän enemmän meidän mainioasenne palvelukokonaisuudesta. Mutta pidemmittä puheitta, niin mennään eteenpäin. Tarkista vielä, että dianvaihto toimii. Joo, kyllä. Hyvin näkyy. Joo. Eli me ollaan Matrox Oy, mielekkään vapaa-ajan mahdollista ja toimitaan Pirkanmaalla ja meillä on palvelukokonaisuuksissa tuotetaan esteettömiä tilausajoja, liikkuvaa päivätoimintaa, matkapalveluita, tuetun vapaa-ajan palveluita ja lisäksi meillä on vielä nämä esteettömyyteen liittyvät koulutukset ja nimenomaan asenteelliseen esteettömyyteen ja yrittäjän näkökulmasta. Sitten muutama sana itsestäni, eli tosiaan
olen tämän mainio asenne palvelukokonaisuuden vastuuhenkilö tällä hetkellä. Toimin siellä meidän mainioasenne koulutuspakettien kouluttajana ja lisäksi projektikoordinaattorina. Ja mulla on sellainen tausta, että mä oon koulutukseltani matkailuvirkailija ja tosiaan sen lisäksi takataskusta löytyy myös kulttuurialan opintoja ja on ollut jo opiskeluaikana mukana edistämässä erityisryhmien harrastamista ja sen lisäksi mä oon kokemusasiantuntijapohjalla kouluttanut muun muassa fysioterapeutteja. Vammaisuuden kohtaamiseen ja muihin ergonomia-asioihin aktiviteeteissa ja sen tyyppisiä juttuja. Ja omaa toimintakykyäni rajoittaa CP-vamma ja sitä hyödynnän myös työssäni. Eli mulla on hyvin läheinen tarve ja suhde esteettömyyteen, koska se koskettaa omaa arkea päivittäin ja ilman sen monialaisuutta, niin ei monetkaan asiat elämässä olisi niin mahdollisia. Ja mennään tähän monialaisuuteen seuraavaksi, että mitä kaikkea se esteettömyys oikeastaan on. Vaihtuiko dia siellä? Eli, joo, nyt vaihtui kyllä, joo. Esteettömyyshän on rakennettua ympäristöä, mutta se on myös asennetta, jotta se palvelukokemus, mitä asiakas kokee, olisi täysin kokonainen. Jos ajatellaan nyt, otan esimerkkinä tässä meidän mainioasenne palvelukokonaisuuden kohderyhmänä on kaikki esteettömyydestä kiinnostuneet. Me halutaan viedä sitä viestiä ja tietoutta laaja-alaisesti eteenpäin, mitä asenteellisella esteettömyydellä voi tehdä, mutta me tarjotaan palvelua yrittäjille ja halutaan, että se palvelukokemus on myös yhdenvertainen. Eli siellä keskiössä on se asiakkaan kohtaaminen
ja sosiaalisen ympäristön esteettömyys. Ja meidän tuotekokonaisuuteen tässä palvelukokonaisuudessa kuuluu kolmen tason asenteellisen esteettömyyden koulutukset. Eli meillä on tämmöinen mainioasenne 1, joka keskittyy avaamaan asenteellisen esteettömyyden saloja, sitä eroavaisuutta myös, mitä on rakennetun ja asenteellisen esteettömyyden välissä. Sitten meillä on mainioasenne 2, joka me sit keskittyy jo siihen palveluratkaisumahdollisuuksiin, eli mitä me sillä palveluasenteella pystytään siellä omassa organisaatiossa tekemään. Ja me halutaan, että ne on helppoja ottaa käyttöön ne pienet niksit siellä omassa organisaatiossa ja myös se näkökulma, että asenteellinen esteettömyys on kustannustehokas. Se ei vaadi investointeja, vaan se vaatii oivalluksia sen tiedon kautta, pientä tahtotilan nostamista, ja me ollaan jo todella, todella pitkällä kehittämässä yhdenvertaista palvelua. Sitten muutamia esimerkkejä näistä matalan kynnyksen helposti käyttöön otettavien ratkaisujen osalta. Eli niinkin yksinkertainen ja hauska oma tapa tarjota vähän lisää mittaa, kun sitä tarvitaan. Esimerkkinä, kun itse istun pyörätuolissa ja menen vaatekaupoissa ja haluaisin sieltä korkeammalta rekiltä jotain ottaa, niin yksinkertainen palveluratkaisu tähän tarpeeseen ja moniin muihinkin, missä on hankala yltää korkeammalle, niin sateen varjo ja nimenomaan tuollainen, että siinä on toi kunnollinen koukku tuolla, että sä saat sen sateenvarjon sinne siihen henkarin
henkariin kiinni ja sillä tavalla saat mittaa juuri sen verran, kun tarvitset. Sitten keskimmäisessä kuvassa, tämä on hyvin tyypillinen tilanne monissa paikoissa. Esimerkiksi ravintolat, kahvilat, että ne pöytäkorkeudet on joko matalia näin säkärin käyttäjälle, kun istuu vähän korkeammalla. Tai sitten voi olla niin, että ne on jopa liian korkeita, mutta on katsottu siitä näkökulmasta, että tosiaan jos tarvitsee sitä pöydän korkeutta vähän lisää, niin ei suinkaan ole ainoa ratkaisu se, että lähdetään hankkimaan 4-5 erikorkuista pöytää, jotta me pystytään palvelemaan kaikki asiakkaat, vaan tässä on ratkaistu hyvin yksinkertaisella tavalla vanhasta koristeellisesta lipastosta otettu pikkulaatikko ja käännetty se väärinpäin pöydälle. Paitsi että se on kivan näköinen, niin se tuo myös siihen palveluun persoonallisuutta, joka erottaa erottuu edukseen, eli siihen kiinnittää positiivisessa mielessä huomiota, että hei, onpa soivaltavasti ratkaistu. Toinen vaihtoehto on myös hauskat värikkäät kirjat pinolle, kupinalle, niin paitsi että sä palvelet yhdenvertaisesti kaikkia, niin sä tarjoat jokaiselle mieleenpainuvan lukuelämyksen. Eli näin moniulotteisesti voidaan ajatella, että nämä pienet matalan kynnyksen palveluratkaisut palvelee kaikkia, ei niinkään yhtä marginaaliryhmää. Viimeisessä kuvassa meillä on tuolla tuommoinen siirrettävä ramppi, ja kukas arvaakaan, mihin ollaan menossa. No, siinä on raktorin tämmöinen kuljetusvaunu, jolla tarjotaan elämyksiä kaikille asiakkaille. Ja tuossa on sen verran korkeutta, että piti keksiä, että miten päästään tuonne, kun ihan ei toi rampin mitta riitä. Niin sinne järjestykin, kun yhdessä palvelun tarjoan kanssa avoimesti lähdettiin miettimään, niin muutama puuklapi tonne rampin alaosaan, jolloin se korkeus vähän muuttuu ja sähkäri siitä meni hyvinkin yli,
muutaman sentin kynnyksestä ja varmistettiin vaan turvallisuus ja se, että Trump pysyy paikallaan. Yhtä hyvin se olisi voinut olla joku vanerinpätkä tai vastaava, joka siihen olisi voitu siinä kohdassa laittaa, että pystytään mahdollistamaan tämä elämys. Ja siihen mä kannustankin, että ollaan esteettömyyttä tarvitsevana asiakkaana myös uteliaita ja avoimia mahdollisuuksille ja lähdetään yhdessä yrittäjien kanssa huomioiden ne omat tarpeet, toki turvallisuus, että miten tämä olisi mahdollista tehdä. Ja siihen me päästäänkin seuraavassa kohdassa, kun mennään siihen, että mitä kaikkea se kohtaava palvelu sitten onkaan. Ensimmäisenä siellä on, että palvelu voidaan tuoda ulos sieltä tyypillisestä tavasta tuottaa se palvelu. Olla rohkeita ja luovia yksilöllistämään sitä ja asiakas itse voi opettaa siinä, mikä on hänelle paras tapa toimia, ja hän voi opettaa auttamaan. Ja olen todennut monta kertaa, että aina ei itsekään huomaa kaikkia tarpeitaan, kun se on jo arkipäivää omassa arjessa. Siitä tulee niin tavallinen asia, niin ei palvelun tarjoajakaan tarvitse tietää kaikesta kaikkea, vaan lähdetään siitä, että ollaan avoimia, keskustellaan ja kysytään, niin kuin, että kuinka mä voin auttaa sua parhaiten. Ja keskiössä on toki se, että asiakas kohdataan palvelutilanteissa yhdenvertaisesti. Ja olisi lukuisia esimerkkejä itsekin asiakkaan roolista ja on monet kerrat ollut ja kokemuksia löytyy, mutta jos jotakuta kiinnostaa ja tuossa jää lopuksi aikaa, niin voin sitten näitä kertoa. Sitten se kohtaaminen on työväline siihen entistäkin parempaan asiakaskokemukseen. Ja mitä se sitten oikeasti on käytännössä?
Se on avuliasta otetta siihen asiakastyöhön. Et ollaan valmiit menemään siitä varsinaisesta työstä auttamaan silloin, kun ei kädet täyty muista töistä. Sitten et kohdataan ja palvellaan hymyillä niin leveästi kuin osaat. Se ilo tarttuu ja jää myös asiakkaalle mieleen. Ja yksi keskeisin mun mielestä on se, että kysy ennen kuin sä jäät miettimään ja kyseenalaistaa sitä, että hei, vitsi, että voinkohan mä palvella tätä asiakaskuntaa, onks mulla nyt riittävästi esteetöntä tilaa ja pystynkö mä nyt tarjoamaan. Ja se helposti voi herättää niin paljon kysymyksiä, niin paljon epävarmuutta, että sitä lähtee ajattelemaan, että hitsi, en mä nyt viitsi. Mut se asiakas siinä kohtaa niin voi kertoa tosiaan, että miten yhdessä tämä ratkaistaan, ja se sun palvelun soveltuvuus on kiinni siitä asiakkaan yksilöllisestä tarpeesta, jota on oikeastaan mahdoton niin kun kysymättä tietää, ja peräänkuulutaan myös sen asiakkaan avoimuutta palvelun tuottajan suuntaan. Varsinkin elämyksellisten aktiviteettien kohdalla ja muussakin. Sitten se vaatii vähän sitä, että hypätään ulos sieltä mukavuusalueelta ja uskalletaan tehdä vähän ehkä eri tavalla kuin ennen. Ja ei kannata lähteä aliarvioimaan omia taitojaan erityistarpeiden edessä, vaan olla utelias ja innostunut siitä, että minkälaisia mahdollisuuksia, minkälaisia uusia innovaatioita tämä voi mun organisaatiossa herättää. Kun me vähän mietitään ja pysähdytään asian ääreen. Sitten se keskustelu, mitä asiakas tarvitsee. Ja yksi semmoinen, mikä tulee eteen välillä, on, että on asiakkaita, joilla on kommunikoinnin haasteita, ja se voi olla iso askel lähteä palvelemaan, jos ei saa vastakkaista vuorovaikutusta tai asiakas ei kykene selkeästi tuomaan sitä tarvettaan esille, niin siinä voi käyttää kommunikaation tukimuotoina esimerkiksi Bliss-kuvakortteja, jotka monesti asiakkaalla on itsellään, tai sitten ihan niin kuin etsii niitä vaihtoehtoisia tapoja kommunikoida esimerkiksi kirjoittain. Ja se voi olla yhtä nopeaa kuin se asiakas ääneen puhuisi. Et rohkeasti vaan
asian edessä. Ja myös se, että meitä kaikki on ihmisiä, kukaan ei ole täydellisiä. Ei kannata pelätä myöskään sitä, että nyt mä jotenkin mokasin. Mä itse arvostan asiakkaana sitä, että mut kohdataan. Ja mulle jää se olo, että vaikka mä tuun pyörätuolilla sisään, se saattaa olla hetkellinen hämmennys tai joku muu asia mun toiminnassa. Mut se, että et ollaan omia itsejä ja tehdään se kohtaaminen luontevaksi. Niin, sitten se mainio palveluasenne ratkaisee oikeasti kaikista elämänvaiheista. Se hyvä fiilis jää mieleen ja ne asiakkaat oikeasti palaa takaisin. Ja vaikkei nyt olisi ihan täysin kaikki esteettömyysstandardit kunnossa, niin kyllä se hyvä palvelu poistaa montakin fyysistä estettä. Enkä sano sillä rakennetun ympäristön esteettömyyttä tarvitaan yhtä lailla, mutta kun siihen yhdistetään sosiaalinen esteettömyys, palveluesteettömyys, tietouden lisääminen, ennakkoluuloton asenne, oivaltavat innovaatiot ja vielä niin, että ne pystytään tekemään inhimillisesti yrittäjän aikaa ja resurssia huomioiden ja luovuutta herätellen, niin silloin se koko paketti on yhtenäinen ja meillä on kaikilta osin tarjolla esteettömiä palveluita ja elämyksiä. Sitten yksi tosi merkittävä on myöskin se, että oikeasti se esteettömyys koskettaa meitä kaikkia joskus. Se mahdollistaa asioiden näkemisen ja kokemisen uudella tavalla. Ja se, että me pystytään tavoittamaan ne meidän asiakaskunta heidän kaikissa elämänvaiheissaan. Ja tässä mä oon ottanut esimerkiksi, koska me tehdään yhteistyötä, tarjotaan palveluita kuntien matkailuorganisaatioille, tehdään esteettömän matkailun parissa palveluasenteen kanssa töitä, niin se, että sitä elämysjanoa asiakkaan ei tarvitse koskaan lakasta maton alle, vaikka ne fyysiset haasteet siinä esimerkiksi liikkumisessa lisääntyy. Eli me pystytään palvelemaan palveluasenteella asiakkaita läpi heidän
koko elämän vauvasta vaariin. Ja tähän loppuun vielä tämmöinen ajatus, että se asenne on meillä kaikilla itse asiassa jollain tavalla sisäänrakennettu työkalu, joka vain pitää osata valjastaa käyttöön. Inhimillistä on se, että ei asioita tule ajatelleeksi, jos ei niiden kanssa ole missään tekemisissä. Ja tämän loppuun vielä mainittakoon se, että mainioasenteeseen ja esteettömyyden edistämiseen käykää tutustumassa www.mainioasenne.fi meidän palveluihin, Matroxin mielekkään vapaa-ajan mahdollistamisen monilla eri sektoreilla, niin www.matrox.fi. Ja autetaan myös mielellämme digitaalisten asioiden eteenpäin viennissä, eli niiden esteettömyystietojen tietojen päivittämisessä sinne verkkosivuille, ja meillä on myös tosiaan mainio matkapaketti ja mainio messukartoitus löytyy tämän kokonaisuuden alta. Ja nyt mä mielelläni vastaan vielä kysymyksiin, jos sellaisia syntyy, ja ottakaa yhteyttä, siinä on vielä mun yhteystiedot, ja kiitos, että sain olla mukana. Kiitos, Emilia. Marko on kysynyt tuolla keskustelun kautta näin, että miten Emilia yritykset ovat ottaneet vastaan mainioasenne palvelukokonaisuutenne ja minkä verran koulutuksille ne on ollut tähän mennessä kysyntää. Että jos semmoinen kysymys täältä nyt ainakin. Osa joutunut varmaan ehkä poistumaan jo toisaallekin iltapäivän myötä, mutta tuommoinen kysymys oli siellä. Joo, eli Markolle vastaan, että mainioasenne on saanut hyvin positiivisen vastaanoton, on otettu hyvin vastaan, on koettu, että mainion työkalut on juuri sellaisia, mitä tarvitaan. Ja tästä tuli nyt vielä mieleen, että meidän tuossa koulutuspaketteihin sisältyy tällainen kysy kaikki vammaisuudesta -osio, joka on ollut hyvin avartava ja tykätty, eli siellä minulta kouluttajana saa kysyä ne kaikki noloimmatkin kysymykset vammaisuuteen liittyen, jota ei ole tullut kysytyksi missään tilanteessa välttämättä ennakkoon. Ja se rikkoo myös niitä mahdollisia ennakkoluuloja, mitä on voinut olla, tai
myös lisää sitä tietoutta, että hei, nyt kun mä kysyin tänne, mä tiedän asiasta enemmän ja kysyit paljonko, oliko se niin, että paljonko meillä on koulutuksia ollut. Joo, kyllä just tossa, niin. Joo. Niin. On ollut eri alojen ammattilaisia ja ollaan tehty kymmeniä koulutuksia ja koko ajan asia menee eteenpäin, että mielellämme jatkamme yhteistyötä ja tehdään yhdessä niin kuin esteettömiä elämyksiä ja saavutettavampia palveluita. Hyvä, hei kiitos. Kello rupeaa olemaan 4. Meillä on aika täysi. Tosiaan hieman haasteita aiheutti tämä, että alun perin koko päiväksi suunniteltu seminaari tosiaan pukattiin nyt sitten muutamaan tuntiin, mutta hieman hikeä pukkas, mutta päästiin loppuun asti. Hei, kiitos kaikille hyvästä keskustelusta, jotka linnoilla siellä ollut kuulolla. Ja tosiaan linkki tallenteeseen tulee nyt seminaarin jälkeen, kun saadaan se tallenne valmiiksi. Ja tosiaan linkki näihin esityksiin sitten myös. Ja keskustelu jatkukoon asian tiimoilta ja esiintyjiin voi ottaa tosiaan yhteyttä tilaisuuden jälkeen. Mutta hienoa, että olitte tänään linjoilla ja muistakaa tosiaan yhdenvertaista palvelua kaikille merkki. Tilata mahdollisimman moneen paikkaan nyt näkyvälle, niin ehkä se tieto sitten pikkuhiljaa lähtee, tunnettuus lisääntyy ja tieto lähtee eteenpäin. Hyvä. Ilmeisesti siellä vaan kiitoksia Satelle, ei ollut nyt kysymyksiä esiintyjille. Joo, lisää enää ja tosiaan aikakin meillä jo tässä vaiheessa täysi. Mutta hei, kiitos kaikille teille puhujille ja kaikille, jotka olitte kuulolla.